Ja se on tiistai 12. maaliskuuta. Tämä on Padeluutisia meiltä ja maailmalta Suomi. Tervetuloa mukaan paikan päällä erikoisasiantuntija Keijo Kolmonen sekä hänen partnerinsa asiantuntija Matias Sarelius ja Jukka Rossi. Asian tuntematon. Asian vierestä. Asian vierestä. Asian vierestä. Tervetuloa mukaan. Kiva olla mukana. Kiitos. Oikein hyvää iltaa. Se on viikko taas vierähtänyt ja mielenkiintoinen viikko onkin ollut. Padelin sisäkenttien SM-kisat pelattiin Seinäjoella, jonka te tiedätte varsin hyvin, koska olitte itse paikalla ja selostamassa Matchai TV:lle lähetystä sieltä, joten tänään puhutaan varmasti paljon SM-kisoista. Sen lisäksi Premier Padel Major Dohassa, Katarin Dohassa taputeltiin tuossa viime viikon päätteeksi, niin käydään se läpi. Ja sitten tänään puhutaan padelin hinnoista. Mehän tehtiin tuossa viime vuoden loppupuolella vähän, tai itse asiassa varmaan joskus viime kesänä viimeksi, niin vähän hintavertailua padelin hinnoista, pelaamisen hinnoista, ja nyt on hyvä aika päivittää toi. Ja sen tiimoilta meillä on vieraskin tänään nimittäin Marius van Andringa tuolta Open Padelista, joka oli vieraana myöskin viime vuonna, on taas meillä vieraana, koska Open Padel on nyt aloittanut tuon dynaamisen hinnoittelun padelvuorojen osalta, ja Marius on kertomassa, että miten toi homma on lähtenyt käyntiin, ja mikä pelaajien osalta tietysti kiinnostavaa, niin mitenkä ne hinnat on nyt sitten elänyt, onko se halvempaa vai kalliimpaa? Niin, kyllä, kyllä. Onko inflaatio osunut myös padelkenttä? Niin, ja onko ne saaneet ne täytettyä sitten ne, mitkä ne offrainit niin. Ja ne, niin tuota, niin tämmöisillä aiheilla mennään. Mites Keijon viikko? Tänäänhän on muuten kuntopiiri kolmonen ollut taas. On. Nyt vielä jaksaa. Paitsi somessa ei ole kyllä ollut mitään. Nyt meillä on, meillähän on ollut tässä parina kertana, meillähän on uusi ohjaaja täällä ja sehän on ihan legendaariseksi muodostunut jo. Oli myös apuna tuolla meidän Seinäjoen lähetyksissä tekemässä, niin hän, nyt kannattaa muuten katsoa sitten tätä lähetystä, niin siellä näkyy aamunen kuva salilta, ketä ei näy. Tostahan ei mitenkään selviä, että toi on aamunen kuva. Ei niin, mutta nyt uskoo, mutta aamulla oli. Ja jälleen kerran Rosvitin parissa. Mä viime viikolla taisin kertoa, että siellä on alkanut ne openit, eli nämä karsinnat sinne MM-kilpailuihin, epävirallisiin CrossFit MM-kilpailuihin. Joo. Ja sitten mä aamulla lähdin sitten sitä tämän viikko tai viime viikosta lajia tekemään. Ja siihen kuului 20 minuuttia oli aikaa. Se on taas lyhentynyt sitten. Ei, viimeksi oli 15, nyt se on pidentynyt. 20 minuuttia oli aikaa ja siinä ajassa piti tehdä 300 metriä soutua, 10 maastavetoa ja sitten 50 tuplanaruhyppyä. Niin. Niitä piti jauhaa sitten sen 20 minuuttia ja niin paljon kuin pystyi. Oliko tuplanaru vai tuplahyppyä narulla? No niin, sitä. Eli sen kahdella hyppynarulla ja sitten siinä oli se twisteri vielä. Ja sitten jönglöras noilla palloilla samalla. Ei, no siis tarkoittaa sitä, että naru pitää pyörähtää kaksi kertaa. Sun jalkoja ja yhden pyöräytyksen aikana. Okay. Yhden hypyn aikana, niin. Niin sitä mä lähdin sitten tinttaamaan siihen. Eli 300 metriä soutuu, 10 maastavetoa, tangossa 83 kiloa. Oho, aikamoiset murkulat. No niin. No joo, oli se, kyllä sehän nyt koitu kohtaloksi sitten, että kun toi alaselkä on vähän vaivannut, niin siinä 4 kierrosta ehdin tekemään sitten, ehdin sen vitoskierroksen soudun siihen tekemään, sitten lähin vielä niin kuin ottaa sitten maastavetoon. Niin. Sitten sanoi selkä itsensä, ei vaan niin kuin, se ensimmäinen nosto aina se pahin. Mm. Milloin niin te opitte, tai sinä nyt lähinnä, että se maastaveto, niin kuin se loppuu nyt. Tiedätkö, some on täynnä videoita, jossa jengi tekee maastaveto ykkösiä. Ne on todella hurjan näköisiä ne suoritukset, mitä siellä tapahtuu. Mitä helvettiä sä teet sillä tiedolla, mikä on sun maastaveto ykkönen? Ei kai sitä. Se ei kiinnosta sua, eikä se kiinnosta todellakaan ketään muutakaan. Se on totta. No, ja siinä hajoo siis useimmiten paikat. Ja selvä. Lopetetaan maastaveto. Se on kuningasliike. Maastaveto. Mä oon vähän Keijon puolella. No joo, totta kai oikein tehtynä ja sopivilla painoilla, mutta meillä on täällä nyt yksi maastavetäjä rikkinäisen selällä paikan päällä kertomassa. Niin. Mutta joo, se on raju tolleen alaselälle, jos ei se sitä Sittenhän on vielä maastaveto suorin jaloin, jos ei saa niinku itteensä tapettua, sillä ihan normaalilla, niin sitä voi tehdä suorin jaloin. Niin, kyllä.
mutta tulihan tehtyä vähän se siinä ja sitten ruvettiin vähän kuntouttelemaan taas selkeä. Että venyttelyksä se meni siinä. Mutta kyllä mä edelleen, vaikka toi aurinko rupeaa jo paistaa aamulla, niin kyllä se kuuden herätys, niin ei se ole ihmisen homma. On se. Se on. Jollekin se on kova. Niin. Ei se oikein itselle. Niin Mattia, sä heräät todella aikaisin pienten lastenkin takia jo. Tänään heräsin 5.25, kun vanhempi lapsi juoksee sinne meidän makuuhuoneeseen. paha olo. Silloin oli siis katupölyä ja niin. Vähän tämmöistä ilmoa, että se hieno nimi on joku langryliitti tai joku, siis kurkunpäätulehdus. Semmoinen, että se ei saa niinku henkeä. Joo. Sitten siinä se pitää ottaa lapsi sitten ja laittaa jonkin ikkunan aukasta ja sitten sä oot siinä. Niin. Nyt on hurjaa kuulosta. Niin, se on hurjaa kuulosta. Ei se ole vaarallista, mutta kun se lapsikin vähän hätääntyy siinä. Niin, totta kai. Niin, siihen mä heräsin. Semmonen. Niin, tää päivä on ollut siis noiden lasten kanssa, mitkä on siis ihania, mutta sitten toi oli aamulla ja sitten ennen kuin mä olin tänne lähdössä, niin sitten nuorempi, siis 7-kuukautinen, niin sillä tuli kakka tonne vaippaan ja sitten mä menin vaihtaa sitä ja otin ne kakkavaipat siitä pois ja pesin pyllyä. Ja onko tämä nyt niinku pakko kertoa? No kai se on. No on. Tämä on elämää. Tämä on sitten todellisuutta. Sitten sitten oli pessyt sen pylly siinä ja laitoin sen siihen hoitopöydälle. Ja sitten vielä rupesin sieltä, niinku, kun vauvan sieltä nivusten ihopoimuista pitää tarkistaa, ettei sinne jää mitään, niin. Ettei ne tulehdu. Ja talkkia sinne. No talkki voi laittaa, mutta mä oikein siihen menin niinku lähelle ja katoin siellä näin. Ja poika vauva ja sitten tulikin sitten pissa siinä ja suoraan silmään. Sitten mä olin, nonni, tätä tää on. Hyvä päivä, joo. Mites padelin saralla? Viime lähetyksessä, kun oli jalkavammat selätetty, niin sitten torstaina selkä selätti. Joo. Mä olin torstain pelä, en tiedä, joku alaselkä meni kramppiin. Niin just. Vieläkin vähän semmoinen. Ei ole kunnossa. Okay. Mutta ei siis mitään vakavampaa, mutta pitää vähän tässä ottaa just taukoa. Näin. Joo. Mitäs sä? Sä oot huijaisen mökillä ollut. Mä oon huilaillut. Mulla on ollut tässä niin paljon kaikenlaista männä viikonloppuina ja muuta, että pitää nyt välillä vähän ottaa happeekin. Mutta puhutaan tuosta teidän Seinäjoen matkasta kohta tarkemmin lisää. Voitte nyt vähän avata, että mikä siellä oli meininki. Puhutaan itse kisoista sitten tuossa vähän myöhemmin. Mutta miten siellä? Oikein hyvä. Me saavuttiin sinne lauantai illaksi. Iltapäivällä, alkuillasta. Niin. Porukka oli todella hyvin siellä niinku katsomassa ja oli kiva nähdä sieltä sitten ihan niinku meidänkin kuulijoita ja moni tuli siinä moikkailemaan ja erittäin hyvä meininki Seinäjoella. Joo, sitten se oli, sen huomasi heti kun tultiin sisään, niin se halli on hieno. Joo. Siellä on 5 kenttää ja sitten yksi tommonen single-kenttä, mutta se oli niinku kiva, kun siellä oli, me osuttiin just siihen vaiheeseen, kun taisi olla miesten puolivälieri siellä käynnissä. Niin. Niin tommonen 5 kentän halli, niin se on aika kiva mennä siihen, kun sä menet vähän niinku keskelle halliin, niin siinäkin oli, taisi olla 3 huippupeliä niinku samaan aikaan. Ja sitten joku peli loppui, niin sä voit vaan kääntyä toiseen suuntaan ja kysyä jolta, että paljon tässä on tilanne. Ja niin. Sitten sä pystyt sitä, että se oli aika niinku kiva siinä olla, seurata niitä huikeita pelejä. Joo. Kyllä. Kohta lisää niistä. Vai? Joo. Ei mitään muuta semmoisia padeliin liittymättömiä tarinoita, ei mitään, mitä nyt tähän voisi. Niin. Me syötiin lauantai-iltana Sams Burger paikasta tilattiin siihen hallille Voltilla. Joo. Paikalliset suosittiin meille, että mistä tilata ja sieltä Sams spesiaali. Joo. Sellainen ton kokoinen purilainen, missä oli. Sitten siellä oli, pihvejä oli, mutta sitten siellä oli se juusto, se oli niinku semmoisen yli pihvin paksunen se juusto. Edami. No jotain, en tiedä mikä. Mutta aika tuhti. Tuhti oli kyllä. Okay. Ja sitten siitä, kun lähdettiin hallilta pois majoituskohteeseen, niin pysäyttiin siinä paikallisella S-Marketilla, niin siellä oli täys rähinä käynnissä siellä S-Marketissa. Että siellä oli niinku junnuja ja muita. Ja siinä, kuka sen mainitsi? Kauppias sanoi, että siellä pitää olla joku 15 vartia siellä iltasi, että siellä pysyy rauha maassa. Se on mihin sitten nuoriso kokoontuu, kyllä se huomasi siinä. Joo.
Oliko toi muuten kehu siis siitä burgerista vai siis, että oliko se no, niinku ylilyönti? No siis menihän, olihan se siis nimen, no kehuhan se oli. En mä, yleensä mä syön kyllä kaiken ruoan, mutta tota ei jaksanut syödä niin kokonaan. Just, siis se oli ihan niinku hintansa väärti, että kyllä. Ei ollut mitään. Joo. Hyvä, hyvä. Puhutaan kohta lisää no. SM-kisoista. Mitäs urheiluviikolla muuta tapahtui? Holmenkollenihan oli nytten legendaarinen. Siellä on muuten aikamoinen tivoli, että jos tuolla Salpausselän kisoissa on tivoli, niin sitten Holmenkolleni on vissiin se, niin kuin jos kertoo 17, niin aletaan olla aika lähellä. Et se sekoilu siellä metsikössä on aika kova ja siellä niin paikallinen miliisi hakee aika paljon vissiin väkeä, okay. Väkeä pois. Sitten ne menee siis sinne, se on niinku se kestää viikon, että jengi menee niinku teltoilla ja muilla, että ne saa sieltä hyvät mestat sieltä. Mm. Ja ne on siellä sen jo alkuviikon ja sitten kisathan alkaa joskus torstaina tai jotain. Mm. Ja sitten sunnuntaina on se 50. Ja ilmeisesti se perjantai, lauantai, sunnuntai on sitten tietysti se. Se on hieno paikka. Mä oon ollut siellä silleen paikan päällä, ei ollut mitään kisoja, mutta jossain konferenssissa siinä on hieno hotelli, semmoinen spa-hotelli siinä ihan mäen tuntumassa. Niin se on kyllä hieno. Joo, se näyttää semmoinen kukkula ja sitten toi 50 hiihtokin, niin se on aika hauskasti, ne kiertää aika pientä siinä, niin kuin, että ne ei katoa mihinkään 8 tunniksi jonnekin ja sitten ne tulee, että ne kiertelee siinä. Oliko siellä naisten joku pitkä matka, niin siellä oli vähän järjestää. Oliko se naisten 50? Hiihtää sitten 50 siellä? Joo. Ei kai. Ei. Se oli 50. Ei se 50. Ei, 30. Siis no, minkä toi voitti toi Frida Karlsson? No se ei. Sama, mikä se on. Mutta kuitenkin niin siinä oli se järjestely pikku stiplu kävi, että siellä ei ollut kaikki, tai viimeinen hiihtäjä ei ollut tullut vielä maaliin, niin ne keräili siellä se oli vähän näitä mainosjuttuja jo pois. Ja joo, ja ne oli siis laskenut sen, siellä oli semmoinen ilmalla täytetty kaari, minkä alta tullaan niin, maaliin. Ja tämä viimeinen hiihtäjä tuli 21 minuuttia Frida Karlssonin jälkeen, joka voitti. Niin aika nopeasti siis sitten, niin he oli alkanut purkamaan ja tämä kaari oli tyhjennetty. Ja sitten ne oli huomannut, että tämä sivakoi sieltä, niin ne oli järjestäjät, siitä on kuva, kun ne pitää jollain kepeillä sitä ylällä, että se saadaan siitä alta maaliin. Mutta kyllä mä sanoin, että ne 50 hiihti. Ei täällä kyllä vaan miesten 50. Että. Laita Keija pyörittelee päätä, mutta naisten. No mut anyway. No juu. Kohta löytyy vastaus siihen, mutta Iivolla oli ehkä, niinku, tässä oli spekulaatio, että hänellä niinku ollut iso tavoite voittaa toi Holmenkollinen 50 ja se jäi nyt sitten tälläkin kertaa toteutumatta, että Norskit vei ja Klebu vei ja tämä nyt oli ehkä sitten joidenkin spekulaatioiden mukaan niin Iivon viimeinen yritys tuolla Holmenkollenilla, että ensi vuonna siellä ei hiihdetä 50. Niin. Joo, mutta olit ihan oikeassa. Naiset hiihtivät Kollenilla entisen 30 kilometrin sijasta 50. Joo. Kyllä, ei lähdetä haastaa Jukkaa hiihtoa. Ei, niin. Varsinkin kun puhutaan naisten hiihdosta, ja jos Frida Karlsson menestyy, niin mä kyllä. Täällä on pääuutisissa myös sieltä, että Holmenkollenin ensiaputelta täynnä sammuneita nuoria. Siellä on ollut ilmeisesti. Mutta siis mua kiinnostaisi, lisätään nyt taas siihen listaan, että missä pitää elämäaikana käydä. Noiden kaikkien, mitä tässä on lueteltu, niin kyllä toi Holmenkolleni pitää käydä. Mutta silleen, että just sinne kivaan hotelliin ja sitten ehkä lauantai-päivä ja sitten niin kotiin. Voi olla aika hinnoissa se hotelli silloin Holmenkollenin kisoaika. Kyllä. Sitten muuta maailmalta. Hornerin Red Bullin F1-tallissa kohu jatkuu ja paisuu. Ei näytä ratkeavan. Mutta ilmeisesti tähän nyt on vähän niinku avannut muutkin suunsa. Et ilmeisesti tähän liittyy, niinku, siellä varmaan on ollut tämä tekstiviesti hämminkin. Mm. Mutta tähän liittyy nyt joku isompi valtataistelu siellä tallin sisässä. Joo. Ja nythän toi tallin neuvonantaja Helmut Marko, niin häntä epäillään nyt, että hän olisi se tietovuotaja, joka nämä Hornerin viestit on lähettänyt noin 100 F1-toimijalle. Ja satuitteko lukemaan tohon keisiin liittyen, niin U2, tämä bändikin liittyy siihen vähän. No. Tämä nainen, joka syyttää sitten Horneria tästä ahdistelusta, niin sen naisen joku lähisukulainen tai joku lähipiirissä oleva on U2:ssa mukana. En nyt tiedä, mitä siellä soittaa tai laulaa, mutta ja U2 on luvannut tehdä siitä biisin. Siitä naisesta? Vai niin, tai siitä ahdistelukohusta. Okay. Eli tämmöinen uusi ulottuvuus tulee sinne vielä. No, sitten se on sinetetty, se on niinku se soi niinku radiossa. Niin, Horneri ei pääse ainakaan pakoon sitä aihetta. Ei. Mutta siellä on jotain, niin kuin,
mä en nyt kaikkea taustoja tuosta tiedä, mutta Red Bullilla on siis joku uusi pääjehu, joka ei ole niin moottoriurheiluinnokas. Ja siellä on nyt ilmeisesti taistelu sitten, että mitä jatkossa tehdään. Ja siitä, että jos Horneri saadaan ulos tuolta tallista, niin Max Verstappen on vapaa neuvottelemaan uuden sopimuksen tai lähtemään tallista. Että hänellähän on sopimus, oliko se 28 asti, mutta sillä ehdolla, että Horner on okay. Tallipäällikkö. Just niin, mutta eikö siellä ollut jo huhuja, että Mersulle on lähdössä niin, ja kaikkea tämmöistä. No mutta joo, se siitä. Sitten Suomi jääkiekossakin kuohuu. Edelleen puhuttaa toi liigan ja seurojen ja Suomen jääkiekkoliiton toiminta ton liigan avoimuuden ja sen ylipäätään avoimen sarjan osalta. Ja nyt sitten pelaajayhdistys on päättänyt viedä SM-liigan Suomen jääkiekkoliiton ja kaikki 15 SM-liigaseuraa kilpailu- ja kuluttajaviraston tutkittavaksi, että pyörittääkö nämä jonkin muotoista kartellia tämmöisessä niin kuin johtavassa markkina-asemassa, että sulkee toimijoita siitä ympäriltä pois. Joo, se SM-liigan, onko se nyt toimitusjohtaja, mutta Heikki Hiltunen, niin se aika kovasanaisesti niin kuin arvosteli sitten tätä pelaajayhdistyksen johtajaa Teemu Ramstedia, että vähän niin kuin haukku, ettei uskalla, että tietääkö sitten asioista, ettei uskalla kommunikoida kuin sähköpostilla ja nekin tulee aina asianajajalta ja niin. Silleen, että vähän aika kovasanaisesti kyllä. Kun julkisuuteen, että harvoin nähdään tuommoisia avautumisia. Ja samaa tämä Hiltunen sanoi, että häntä ihmetyttää, että nämä asiat on aina hoidettu oman piirin sisällä, että tässä ei ole ikinä käytetty niin kuin ulkopuolisia esimerkiksi juristeja tai ei oltu ikinä missään oikeudessa. Mutta kyllähän toi niin kuin, totta kai tietysti kiva, jos pystytään hoitaa pienen piirin sisällä, mutta sitten monesti sen piirin sisällä, kun vuosikymmenet hoidetaan asioita, niin sitten ne on jossain vaiheessa tällaisessa tilanteessa. Ja, kyllä. Ja katsotaan nyt sitten, mitä tuosta seuraa. Niin ja jääkiekosta unohtui viime kerralla, tuli palautetta, unohti mainita toi Miikka Kiprusovin paidannostokatto. Ah niin, totta. Joo. Totta. Ja plus, että tänään pelataan viimeinen runkosarjan kierros tuolla, että Sport niin. S taitaa olla tiukka, se. Siinä on se tärkein kyllä, varmaan. Kyllä. Tärkeintä, että pelikans on kuitenkin niin kuin top kolmosessa. Että. Ne on siellä. Hyvin. Niin. Ne ei ole ihan varma vielä, mutta no mut joo. Siinäpä nyt pieni otos. Onhan tuossa nyt kaikkea muutakin ollut. Golfia on ollut. Täytyy kyllä sanoa noista golfin rahapalkinnoista. Nyt viikonloppuna pelattiin toi PGA Palmer Invitational. Ja no joo, siis kutsukilpailu. Välimäki oli mukana, koska hän tuli toiseksi silloin toissa viikolla, niin hän sai siitä passin nyt sitten tähän kisaan. Ja nyt siellä oli sitten muutkin huiput mukana. Välimäki tippui toisena päivänä muistaakseni pois. Ja mutta ne palkinnot, niin tämän kisan palkinto oli sitten 4 miljoonaa voittajalle. Okei. Siellä oli, kuka suomalainen löi holarin? Oliko se Välimäki? Ei, kun se oli tämä... Pulkkanen. Ei se ole Pulkkanen kanssa. Se oli tuolla Eurooppa... No joo, jossain tuurilla mun mielestä. Mutta... Joo, löi holarin, kyllä. Ja se oli itse asiassa toinen holari sille päivälle sillä väylällä. Et siinä oli lyönyt muutkin. Se oli aika lyhyt semmoinen 100-metrinen par kolmonen, mutta... Helppo, että siihen voi mennä yrittää. Siihen voi mennä yrittää. Joo, mutta sellaista. Mennään padel-aiheisiin. Aloitetaan Seinäjoen sisä SM-kisoista. Ja niin kuin kuvista näkyy, niin paikkahan oli Padel or Die. Joo. Kiva. Kiitos muuten, kun toitte mullekin tuon hupparin, niin se on aina kiva, että ottaa itselle ja sitten... No ei miestä näkynyt siellä, kyllähän se pitää käydä paikan päällä. Ei näkynyt meille noita salpaussillakin se on merchandisingia. Äijä vaan itselleen toi sieltä pipoja. Mutta joo, niin kuin tuossa alussa sanottiin, niin halli oli hieno ja silleen niin kuin hyvä tunnelmainen tapahtuma oli. Ja kiitos vaan sinne molemmille Teemuille ja Heikille, että siellä hois asiat siellä päässä hyvin. Että oli kiva olla. Mutta tosissaan niin siellä... Naisten Suomen mestaruuden voitti Saana Saarteinen ja Ella Sillanpää. Niin kuin viime lähetyksessä käytiin, niin ei ole yllätys. Eikä nytkään tullut mitään yllätyksiä. Et siinä ehkä välierien toisessa erässä, kun Saarteinen Sillanpää pelasi Venla Andersson ja Matilda Vainio vastaan, siinä olisiko ne ollut 2-4 häviöllä,
häviöllä, mutta nousi siitä sitten erävoittoon. Mutta yksittäinen erä, jonka ne sitten voittikin, että kyllä on ylivoimaiset ykköset. Joo. Finaali meni sitten, he pelasivat Minna Torkki ja Suhe Lisana vastaan, niin finaali oli 6-1-6-1. Siinä ei ollut niinku voittajasta epäselvyyttä. Niin, ehkä se pieni yllätys oli sitten tämä toinen semifinaali, missä nimenomaan Minna Torkki, Suhe Lisana voitti sitten Martina Minetti, Annika Sillanpään. Että joo, ja suht selkeästi niin. Vielä, oliko 6-3-6-2. Joo. Joo. Siinä ei ihan lähtenyt lentoon Minetti Sillanpää. Sillanpää oli ehkä se dominoivampi pelaaja siinä ottelussa ja Minetillä oli vähän haastavaa. Mm. Mutta just näin, että siis, no, Torkki ja Lisana pelasi sen matsin kyllä niin kuin todella hyvin. Että kyllä. Niitä paljon puhuttaa ja helppoja virheitä ei paljon tullut. Että se oli niiltä siis erinomainen esitys. Ja mihin paikkaa tässä on väliäriin, niin se on aina niin kuin se, että jos sä pelaat hyvin, niin se, että sä pelaat jossain Riihimäen kutsukisoissa, missä on kaksi paria, niin sillä ei ole mitään väliä. Että sit kun se pelaa tässä kisojen välierän loistavasti, niin se on mikäs heidän historia on SM-kisatasolla, Torki ja on, he ollut, molemmat on ollut mitalleilla ja niin just. Siis silleen, että on niinku kokeneet pelaajia. Joo. Bronssilla oli sitten Venla Andersson ja Matilda Vainio, jotka sitten voitti Martina Minetin ja Annika Sillanpää siellä bronssiottelussa. Okay. Joo, no niin he jäi sitten neljänneksi. Ehkä ne hei tohon pariin kohdistu varmaan jonkin verran odotuksiakin, tai sitten ne oli vaan minun odotuksia. No mut joo, vähän oli varmaan että pettymys heillekin se neljäs sijaan, että varmaan. Joo, mutta aina ei, päivät ja, ei, ja viikonloput ei ole samanlaisia. Ei ole. Miesten puolella Suomen mestaruus meni Tampereelle, Pyry Hyrkkönen ja Saska Huttunen veisi. Sitä me vähän veikkailtiin. Mä sä kyllä veikkasit Rouvala Sjövall. Ei, kun se oli minä. Oliko sinä? Se oli minä. Kyllä te sanoitte sen, mutta että mä joo. No ei sekään kaukana ollut. Niin, se finaali meni sitten, olisiko se ollut 6-3-6-2? 6-2-6-3, joo. 6-2-6-3. Eli siellä oli siis Mikko Rouvala ja Max Sjövall oli finaalissa vastakkain. Max Sjövall. Niin se on kansainvälinen. No nykyään kansainvälinen. Niin. Maximilian. Niin. Mutta joo. Ja bronssilla oli Henri Arnio, Janne Vuorinen. Niin kuin sanoin, finaali oli silleen selkeä. Sitten se välierä, mitä mekin siinä seurattiin ja tulikin niin kuin lähetys selostuksen kanssa. Siinä kohtas Rouvala Sjövall kohtas ton Arnio Vuorisen. Se meni 3 erää. Joo. Ja kolmannen erän se oli 4-4. Molemmat oli pitänyt syöttönsä ja sitten Rouvala Sjövall murs Vuorinen Arnion syötön ja piti oman syöttönsä. Se oli 6-4, mutta se oli siis se oli niinku tiukka viihdyttävä matsi. Oli siis yksi viihdyttävimmistä tänä vuonna. Joo, siinä oli niinku liikettä ja sähinää ja kaiken näköistä, että kyllä. Henri Heksu Arnio, kannattaa seurata hänen jalkoja, että kuinka paljon hän tekee duunia. Että joo, hän on niinku sähisee siellä sun täällä ja sitten taas toisella puolella niin Mikko Rouvala, niin hän lyö kovaa sitten niin sitten melkein jokaiseen palloon, mihin vaan pääsee. Että se oli kyllä, se oli viihdyttävä. Mitäs noin ruudut meni Rouvalalle ja Sjövallille on niin Rouvalan vasenkätinen taulutus ja onhan Sjövall on niinku B-ruudun mies, että niin. Ne oli ihan silleen. Joo. Ja mitä siinä katsoit, kyllä se niinku siis aina, että kun katsot semmoista paria, jotka on vähän pelannut yhdessä niinku Sjövall ja Rouvala, just ehkä niitä vähän, että jos keskelle tulee pallo, niin onko siellä epätietoisuutta. No ei tossa nyt ollut semmoista, että niillä olisi ollut jotain kommunikaatio-ongelmia, että silleen hyvin. Kyllä ne kuitenkin tuntee ja tietää toisensa, vaikka ei ole kisoissa niin paljon pelannut yhdessä, niin kyllä. Siinä mielessä. Näin ohi menen vaan Mikko eilen, niin kysyin, se vähän harvitsa, siis oli innoissaan fiiliksissä, oli niinku todella iloinen, että pääsi tuosta hopeastakin, mutta sanoi, että ei päässyt samanlaiseen lentoon kuin siinä semifinaalissa. Niin, mutta sekin on vaikea, niin kuin, joo, varmaan on semmoinen olo, mutta kyllä pitää niin kuin siitä sanoa sitten, että se oli Hyrkköseen ja Huttusen hyvyyttä. Niin. Okay. Sä, niin kuin, nyky tässä Suomessa, no tuolla turnauksessa me nähtiin niitä yksi ottelu, se finaali. En mä nyt liian pitkin johtopäätöksiä siitä vedä, mutta joka tapauksessa Hyrkköseltä ja Huttuselta on todella vaikea saada pisteitä. Juu. Eli vaikka sä lyöt hyviä Viboraa ja Smashiakin, molemmat haki sieltä ulkopuolelta, niin kyllä heillä on se puolustuspelaaminen mennyt niin kuin tosi paljon eteenpäin. Joo. Enkä tarkoita, että ne olisi ennen ollut huonoja niin kuin puolustamaan, mutta se on nyt jo niin kuin siellä tosi kovalla tasolla. Niin. Siinä on se, että kyllä. Ja niin,
niin kuin säkin mainitsit tuossa lähetyksessä vaikka Saska Huttusesta, että kun aina puhutaan siitä hänen smashista ja kikki lähtee ulos ja pitkälle, mutta se hänen puolustus niin kuin tuolla kisoissa ja varsinkin tuossa finaalissa, niin oli ei sinne paljon sinne kulmiin palloja jäänyt. Kyllä. Ja kaikki ne nostot sieltä lähet lattiaan, niin on erittäin laadukkaita. Että se lopi lähtee sieltä tasan tarkkaan niin kuin sinne 10 senttiä sieltä vastustajan takalasista. Tippuu sinne. Ja siinä just huomaa sen, me oltiin just siinä yhdessä kulmassa, missä Huttunen sit paljon pelasi, mutta et kuinka hyvä puolustaja, että et näki, että se oli tosi helpon näköistä. Niin. Silloinhan se on aina se merkki, että siellä ei tullut mitään semmoisia, että kauho jotain uskomattomalla tavalla. Välillähän niitäkin tapahtuu, mutta sehän ei ole sellaisessa pitkässä juoksussa se. Niin. Silloinhan sä oot yleensä tehnyt jotain aikaisemmin väärin, jos sä joudut tekemään jotain. Tuli jostain syystä Ville Tuomi mieleen, kun no, se, voi olla, niin. Se on hänen tyylikin niin, vähän pelannut. Niin, mutta näyttää, että hän on niin kuin, niin. Aivan valtavissa ongelmissa niin, koko kyllä. Ajan. Mutta se oli niin kuin, että Huttunen pysyi rauhallisena ja se vaan näytti, että se sieltä ottaa nää. Että joo. Niin. Silleen. Ja ei välttämättä aina tarvinnut lähteä lobaamaan, vaan hän pystyi vielä sieltäkin niin kuin kääntää crossia matalaa sellaista kanchoa sieltä. Niin kuin, kyllä. Ei kanchoa, kun... Mikä on kancho? No kancho on no, chiquita varmaan ollut niinku niin. Sitten. Niin, chiquita. Se joku semmoinen hiljainen niin, silleen, että se sai tiputtettua niin. Siihen verkon toisen niin puolelle sen matalan. Mm. Joo. Joo, joo, on se tossa niinku nykypadelissa tuolla Suomen huiput ja sit maailman huiputkin, niin se lyöntien, että kun me puhutaan, että Suomessa lyödään niinku aina kovaa, niin se ei tarkoita sitä, että haetaan niinku aina sitä smashia tuolta, että se olisi pelkästään kovaa lyöminen. Mutta esimerkiksi sä puolustat takana, niin okei, aika paljonhan sieltä on pakko niinku lyödä kovaa ja matalaa siihen, kun vastustaja verkolla tai aika lähellä verkkoa. Niin. Mutta se, mikä sit siitä pitää vielä niinku tulla lyöntivaihtoehtoa lisää, että välillä chikiittaa sieltä, välillä tiputuksia sinne, välillä niinku silleen, että siellä on monta variaatiota. Se ei ole aina niinku kovaa. Kyllähän sä hyvin suomalaiset lyhä kovaa sieltä puolustaa ja se pysyy aika matalamman, mutta sit siinä pitää olla vieläkin löytää niitä erilaisia. Se on, niin, siinä nyt Huttunen ja Hyrkkönen on niinku kehittynyt ja oli tosi hyviä, että löytyi niitä lyöntivariaatioita sieltä. No mitäs Keijo tämä nyt enteilee sitten tuolle meidän haasteottelulle, joka päivämäärä ei ole vielä saatu, mutta jos heiltä on vaikea saada pisteitä, niin saadaanko me tässä? No me käytiin sitä vähän tuossa junamatkalla poispäin, kun oltiin siinä samassa vaunussa, niin siitä vähän keskusteltiin, että miten se, mutta kyllä hekin siinä rupesi miettimään, tai ruvettiin siinä vähän laskemaan, että kuinka monta pistettä niiden pitää voittaa ja kuinka monta pistettä meidän niin vaan tarvitsee kerrotaan voittaa. Sen verran, että niin. Meillä on haastattelu tulossa, jossa me lähdetään joka gameen 0-40 johtoasemasta ja Golden Pointilla mennään ja katsotaan montako gameä saadaan ennen kuin peli päättyy. Mä oon siis itse sitä mieltä, että meidän ainut mahdollisuus saada pisteitä on se, että he tekee about suoraan syöttöön virheen, että Keijo saa jonkun, tiedätkö, ihan yliluonnollisen kierteen, että se jää verkkoon. Niin. Mä en näe sellaista pelitilannetta, että mä laitan vaikka jonkun viiltävän rystyn vasempaan alakulmaan ja sitä ei kumpikaan niin niin. saa se. Mutta aina joka matsissahan tulee pisteet. Kaikkeen, en mä sano, että en pitää tähdätä verkkonauhaa, mutta verkkonauha on summa silläkin. Niin, nämä on just niin, näitä. Semmoisella niin peruspelaamisella. No, mutta tommoisista siinä tulee. Ei me saada perus. Keijon smässillä me ei saada. Ne hakee sen ja ottaa samalla huikan siitä mehua. Mutta kyllä kans sanoo, että kyllä heidänkin pitää niinku aika niin sanotusti solidisti pelata, että ei hekä saa ruveta riskeeraamaan joo, niin kuin yhtä. Joo, ja just se, ne pystyy nostamaan sitä niin kuin, tai laskemaan riskitasoa, esimerkiksi syötönpalauksessa, teillä on syöttö. Kun sitten tuolla niin kuin Suomenkin huipulla nähdään jonkin verran, että syötönpalautukset jää verkkoon. Joo. Mutta kun niitä on pakko palauttaa se syöttö niin matala, niin nyt ne voi nostaa tai laskea sitä riskitasoa ja se voi tulla aika korkealla. Korkeallakin se verkko yli se syöttö. Sieltä tulee saman tien, siinä ei ole yhtään varaa. Niin, no joo. Tai jos heillä niinku lobby jää vähän vajaaksi, niin, se niin, ei haittaa siinä on niin, niin paljon. Mutta siis tällainen asetelma tekee haasteottelusta mielenkiintoisen. Heidän on pelattava joka pallo erittäin. On siis niin kuin täysillä sen takia, niin, että vaikka se on haasteottelu, mutta kun ei ole varaa hävitä, kun se 12 kyllä. Niin. Niin kuin, niin. Että kyllä siinä niin sanotusti otsit on meidän puolella. Niin no, no ei ne kyllä, ne otsit ei ole vielä meidän puolella, mutta kaksi gameia olisi hyvä. Mutta joo, mitä muuta Seinäjoen kisoista? No ei, siellä, se ranking-pisteethän sieltä tuli sitten niin kuin puolitoista kertaa sanaa, että
suht paljon pisteitä. Että rankingissa tulisi, tai kisojen jälkeen, SM-kisojen jälkeen, miehissä Aska Huttunen jatkaa ykkösenä ja Sjöwall on kakkosen, mutta nyt Hyrkkönen ohitti sitten Mannerin nousten siellä 3. Ja Manner on nyt siellä 4 vai 5. No mutta kuitenkin. Ja sitten Rouvala nousi 44 sijaa nyt tuon finaalipaikan ansiosta. Että hän on nyt siellä 57, mutta kun oli siellä vähän päälle, olisiko ollut 101 ranking ja nyt noilla pisteillä niin nousi tuonne 50 joukkoon. Ja naisissa sitten Sillanpää Saarteinen jatkaa siellä kärjessä ja Minetti on edelleen 3. Just. Miten muuten, oliko jotain teidän mielestä joku pari, joka tippui niin kuin liian aikaisin tai jotain tällaisia yllätyksiä? No väkisinkin miesten puolella, kun siellä on niin paljon huippupareja, niin siellä puolivälieris tippui jo Kontinen, Tapanainen ja Manner ja Varis. Mm. Ja Luolamaa ja Popov tippui jo aikaa joissain. Niin. Et sit, niin, ja sitten neljänneksi miehistä tuli sitten Henrik Sillanpää ja Oskar Nurmio, jotka sitten just voitti puolivälieris Tapanaisen ja Kontisen. Kyllä. Kolmannen erän tiebreakissä olisiko ollut 7-5. Mutta siis tällä parilla, että niillä on ollut nyt monta matsia keskenään, vai mikä se oli se, kellä on no, ollut niitä tiukkoja? Se on ollut siis toi Aarnio Vuorinen. Joo, niin se oli Aarnio Vuorinen. Joo. Ja. Mutta sitten ei se nyt ihan läpihuutojuttu ollut toi Hyrkkönen, Huttunen, Nurmio, Sillanpää semifinaalin kanssa. Se oli siis kanssa kahdessa tiebreakissa 7-5, 7-4 ne tiebreakit. Kyllä. Ja siellä oli vielä, oliko niin, että Nurmio Sillanpää oli johtanut toka erää jo 4-0. Joo, niin taisi olla jo. Joo. Niin siellä sitten jotain tapahtui. Niin. Mutta nämä kaikki pelit näkee edelleen sieltä Match Eye-TVn kautta. Ja se oli niinku silleen positiivista, että siellähän oli jokaiselta kentältä, niin oli jokainen peli näky. Toki vähän se niin kuin voi sen verran, kun nyt avaa vähän, että mikä tuo kivaa siihen pelin seurantaan, on se tulospalvelu. Näissä meidän studiolähetyksissä ja sitten taisi olla se sunnuntainpäivän toisessakin semifinaalista. Näkyykö siellä oli tulokset? Oli, joo. Mutta se aina vaatii sitten, aina se on helppo sitä pyytää, olisi kiva, että se olisi, mutta se aina vaatii sen yhden kaverin sinne syöttämään niitä tuloksia. Mulla on siihen idea. Onko sun ratkaisu siihen? Okei. Okay. Ja ratkaisukin. Mä en ole koodannut, mutta Matchista saa suoraan, sitä pystyy pitämään sitä vaikka kännykällä, eikö niin? Joo. Niin sitä tai tilannetta siellä. Niin mä ehdottaisin semmoista, että ei lähdetä liian iso palaa haukkaamaan, siis kuka sen sitten järjestääkin ja on vastuus niistä. Mutta jos siellä kentällä, kun kentällä on 4 pelaajaa, niin ainakin jollain niistä on iPhone. Niin. Eikö niin? Niin, tai silloin on muukin puhelin. No se ainakin iPhoneissa se toimii Matchaa ja iPhonein välillä yhteydessä. Ah, okei, okay, joo. Niin ei tarvii laittaa niitä gameien sisäisiä tilanteita. Mutta kun nythän pelaajat käy laittamassa sinne, moni pelaaja laittaa niitä palluroita siellä siirtelee. Vaikka mä näkisin ne pallurat, en mä niistä voisi sanoa tajuvani, mutta kun sä oot aina sekaisin, että kumpi on kummalla puolella ja unohtuuko ne. Mutta sillä kännykällä pystyisi laittamaan aina gameien jälkeen tai sen kahden gameen jälkeen sen gameien välisen tilanteen sinne samaan grafiikkaan. Niin sekin helpottaa sitä katsomista. Eli yksi pelaaja sieltä, nyt ne ei laittaisikaan niitä tuolla noin niitä pisteitä niillä palluroilla, vaan kännykästä vaan kävisi laittaa siihen. Niin se helpottaa sitä lähetyksen seuraamista, kun olisi joku haju niin siitä. Kyllä. Ja silloin ei tarvitsisi niinku resursseja niinku ketään erikseen pisteiden laskea siihen, niin kyllä. Se olisi niinku seuraava steppi. Siitä seuraava steppi sitten, että noita näyttöruutuja enemmän halleille. Joo. Tai joku heijastus sinne päätylasi jonnekin ylös. Toi sama ohjelmisto, niin se heijastaisi sen sinne. Eli kyllähän paikalla oleva yleisökin on ihan kujalla. Niin, se on niin, mä en ymmärrä. Siis siellä katsotaan peliä, ja sitten kaikki katsoo, se voi olla 100 ihmistä, ja sitten no just jotkut juttelee siinä vähän aikaa, ja sitten kysyy, paljon tuossa on muuten peli. Ei tiedetä, että olisiko se kolmannen serässä jo. Siis kaikki on ihan pihalla, niin kuin, kun siellä näkyisi sitten paikan päällä, paljon siellä on tilanne. Niin, kyllä. Mites tuolla premierissä ja aikoinaan VPT:llä meni, niin menikö ne suoraan siitä tuomarin pöydästä ne tilanteet sinne tauluun? Menee. Siellähän on iso niinku tulostaulu. Niin. Ja olihan meilläkin siellä sitten välierissä ja finaalilähetyksissä se pääkentän, siellä oli sitten näytölle heijastettu se
niin. Tilanne, että sieltä ne näki suoraan, joka niin. Oli se sama tilanne, mikä oli siellä, tai se sama grafiikka, mikä oli siellä. Että siitä ainakin voisi miettiä, että ainakin niissä turnauksissa ja peleissä, missä se tuomari katsoo sitä yhtä kenttää, niin se voisi vaikka samalla näpytellä ne. No niitä on yksi tuomari, joka niin. Sitten. Niin, tai siis niitä on vielä käytännössä yksi Suomessa, eli Premier Padel, että muissa turnauksissa, ellei tule nyt jotain Fibraissa. Mä menen. Ei, mä mutta kun ei, se ei ole... Ei, se on eri tuomari, se tuolituomari ja sitten kenttätuomari. Niin. Nysä Nyssonen niin. On niinku tommonen... Tuolituomari. Ei ole, siis se ei ole tuolla niin. Suomen kisoissa, se ei ole tuolituomari. Niin. Suomessa niin. Ei ole, en mä tiedä, onks missään muualla kuin Nokialla edes sitä tuolia. Sekin on varmaan nyt Nokialla jossain varastossa pölyttymässä. Oliko siellä sellainen tuoli? Onhan, no siis... Ai niin, siis tuolla... VPT niin, ja Premier, siellä on pakko olla. Totta, kyllä. Mutta ei niitä ole. Niin. Se on eri rooli. Se tuomari, joka ei ole tuolissa, niin ei... Sitä ei ole mitenkään valjastettu katsomaan sitä tiettyä peliä. Jos siellä pelataan kaksi välierää samaan aikaan, niin se seuraalee niitä molempia. Niin. Kyllä. Et se olikin vähän... vaan, että jos on, niin sittenhän se voisi, koska kyllähän sitten finaaleja se seuraa yhtä finaalia. Että no jos se on totta, että finaaleissa sitten, mutta yleensä finaaleihin on saatu jo sitten joku niin. Pitämään sitä. Et mä olisin niinku just kiinnostunut näistä puolivälierävaiheista FPT:llä, että sieltä näkyy, saati sitten FPT:n alkukierrokset ja ulko SM-kisojen sieltä lähti rakentaa sitä, että se olisi niin hyvä palvelu kyllä. Sitten kyllä. Katsojalle, joka ei pääse paikan päälle. Joo, mutta lähetys näytti hyvältä ja pystyy tekemään tolleen niinku suht pienellä. Teitä oli niinku kolme ukkoa ja sitten tommonen joku K-Marketin hillakassi, missä oli jotakin kuulokkeita ja muuta, mutta se näytti ja kuulosti hyvältä. Teillä oli rumpukone mukana. Täytyy sanoa tuosta koneesta jotain positiivista, niin toi kompuroi äänen niinku tosi kiva, että ainakin... Niin. Joo. Ainakin mun töllöstä kuulosti kivalta. Joo. Hyvä. Ja iso kiitos meidän erittäin komeille tuottajalle. Ohjaajalle. Me ei muuten voida näyttää ikinä ei, hänen kuvaamissaan, koska niinku, sitten niin. Ollaan niinku. Niin. Menee miehet vaihtoon. Niin. Sitten tässä tulee joku international love show. Ja. No joo, mutta se SM-kisoista. Hypätään premierin puolelle sitten. Majorit pelattiin Katarin Dohassa about viikko takaperin kohta. Ja niin viime perjantaina oli se finaali jo, koska Ramadan. Joo, Ramadan. Jäin muuten siitä miettiä, että formuloita ajettiin sitten lauantai. Formuloita oli kisapäivä, oli nyt sitten lauantai. Nehän ajettiin siellä Saudi-Arabiassa jossain myöskin. Mutta niin kuin se Ramadan alkoi muuten lauantai-sunnuntai välisenä yönä. Niin no, sä ainakin meille sanoit siinä, kun me voi se, siis se riippuu vähän missä maassa. Se jotenkin niistä, tai se ei ala mun mielestä joka... muslimimaassa tässä samaan aikaan, että jotenkin se on porrastettu jotenkin. Sulla se alkoi sitten siinä lauantai-sunnuntain välisenä yönä. Se alkoi heti siinä, kello oli 12. No mutta anyway, finaali pelattiin perjantaina ja tai finaalit naisten ja niin, miesten. Niin, kyllä. Siellä oli miesten finaalissa oli Arturo Coelho ja Agustin Tapia kohtas Mike Youngasin ja Javi Garridon. Garrido. Niin 6-0, 6-2. Siinä ei jäänyt sitten. Arturo Coelho ja Agustin Tapian turnaus oli niin kuin, kun sanotaan, että monesti tämmöinen kielikuva, että junapukset turnauksessa hyvin, niin se oli kyllä todellinen luotijuna. Että siellä oli, ne pelasi 4 matsia siellä, niin kaikki matsit kesti alle tunnin. Ja se on todella harvinaista. Että niin kuin padelmatsikin kestää alle tunnin, varsinkin mitä pidemmälle mennään turnauksessa. Kyllä. Siinä ei kauan nokka tuhissu. Mutta mä olin siis, kun mä näin tuon semifinaali Youngasin ja Garridon, niin mä laitoin teillekin viestiä, että nämä voittaa koko Tivolin, koska se niiden semifinaali, pelasiko ne nyt kenet ne voitti siinä? Ne voitti Stupa ja Dinenno. Joo. Niin siinä näytti, niillä oli semmoinen meno päällä mun mielestä, että mä ajattelin, että no nämä menee pitkälle, mutta ei se sitten riittänyt enää finaalissa. En nähnyt tuota finaalia, että pelasiko he samalla lailla. Mutta... No yritti pelata. Niin. Sanotaan, että siinä finaalissa Coelholla ja Tapialla onnistui kaikki ja niille ei oikein niin kuin mikään onnistu. Ne ei löytänyt mitään keinoja niin kuin voittaa. Et ne gameitkin meni sitten niin kuin 40, tai niin kuin puhtaasti, tai ehkä ne sai yhden siihen, niin kuin just kun Tapia tai Coelho syötti. Et se oli kyllä ihan niin kuin yhtä maalia, eli siinä ei niin kuin jäänyt mitään jossiteltä. Joo, ja siellä oli hyviä siinä Coelho, Tapia, Navarro, Sanjo Gutierrez pelin Joo, siinä oli se välierä Sanjo, ja jos me ajatellaan
Sanjo Gutierrez ja Paquito Navarro kokeneet ja jo lähempänä 40 molemmat ja saavuttanut niin kuin kaiken ja arvostettuja pelaajia, huippupelaajia. Ja sitten ne meni siinä, oli gamien välinen tauko siinä, ne oli häviöllä reilusti, niin sitten valmentaja yrittää antaa ohjeita, niin sitten Sanjo vaan niin kuin sanoo siinä, että no, että laihaa vastaan ei pysty pelaamaan, sen vieressä on Messi. Tarkoitti niin kuin laihaa koilla ja toi Tapia on Messi. Niin. Niin se tavallaan, ja sitten kun se kuului niistä mikrofoneista, niin sitten se, niin. Se oli silleen niin kuin tavallaan, no olihan se hauska juttu, mutta silleen, että se kesken pelin, kun yleensä siinä ollaan, että kyllä me vielä jotenkin tästä nyt, että nostetaan vaikka lobeja paljon tai jotain. Oliko tämä nyt, tuliko tämä äänillä vai teit sä taas jostain espanjankielisen huulintaluennan? Tämä tuli äänillä kyllä. Ja tuli itse asiassa jossain, missä ne on espanjankielisiä tekstejäkin. No mutta se meni silleen, mites naisten puolella? No siellä samanlaista ylivoimaa niin oli Paula Jose Maria ja Claudia Fernandez ja Gemma Triay oli siis finaalis vastakkain ja siis Paula Jose Maria ja Ari Sanchez voitti Fernandez Gemma Triayn 6-3-6-1. Joo. Mutta siitä pitää nostaa siis Paula Jose Maria ja toi Ari Sanchez voitti sen kauden ekankin turnauksen siellä Saudi-Arabiassa, nyt voitti ton, molemmissa ollut ylivoimaisia. Mutta tämä Claudia Fernandez ja Gemma Triay pelasi nyt ekan turnauksen yhdessä, että kyllä se on ylivoimainen ykköspari tällä hetkellä. Sitten toi Fernandez on mielenkiintoinen nimi, että hän on vasta 18-vuotias. Nyt oli tuolla Dohassa eka kertaa ikinä finaalissa. Joo. Se on aina niinku iso juttu. Ja pelaa, se Fernandez pelasi saaruudussa, mutta pelaa niinku kuin kokenut pelaaja. Kyllä. Tosi lyön, niin kuin varmoin lyöntejä, tekee tosi vähän virheitä, niin kuin aruudusta periaatteessa vielä naisten puolella eri toten, niin siellä pelataan paikkaa tuossa Gemma Triaille, että se pääsee sitten enemmän tekemään pisteet, mutta se oli tosi niin kuin kypsänoloinen pelaaja. Mm. Semmoinen, niin kuin, että jos joku sanoo, että toi on 18, niin ei sille usko siitä, kun katsoo. Kyllä. Ja hänellä oli siinä missä se olikaan, mikäs päivä mä oikein olinkaan autopesussa, kun mä kattelin sitä hänen peliä. Hän oli vähän selkä. Oliko se perjantaina se finaali? Joo, oli. Joo. No joo, mutta hänellä oli vähän selkävaivaa siinä jossain kohtaa. Hän piti aika pitkän medical. Triailla vai? Ei vaan tämä Claudia Fernandez. Joo. Ja se vähän näytti siltä, että hän joutui jättämään sen pelin kokonaan kesken, mutta sieltä vaan kaira sitten se ylös. Ja tämä Claudia Fernandez oli, muistan syksyllä siis, rupesi se nimipyöri tuossa, kun oli siis noin Junnu ja MM-kisat siellä Etelä-Amerikassa. Niin siinä Claudia Fernandez oli silloin vielä alle 18. Mutta sitä Claudia Fernandezia ei valittu Espanjan maajoukkueeseen. Ja syynä oli se, että se oli, taisi olla Saksan VPT:ssä se eteni puolivälieriin. Ja samaan aikaan Espanjan junnumaajoukkue leireili, piti niinku tämmöistä valmistautuvaa, mikä se on? Valmistelulle leiriä sinne MM-kisoihin, niin sitten Espanjan liitto päätti, että kun Fernandez ei pääse sinne leirille, niin ei me valita sitä joukkueeseenkaan. Ja sehän aiheutti silloin niin kuin Espanjassa kuovunta, että miten voi olla, että sä pelaat tuolla niin kuin VPT:n puoliväliä, etenit siellä ja sit sä et sen takia tuu leirille, niin sä et pääse maajoukkueeseen. Ja vielä, oliko Junnun maajoukkueesta kyse vielä? Junnun maajoukkue nimenomaan. Olisi ollut siihen aika kova vahvistus. No olisi ollut, Mutta kyllä mä sanon Claudia Fernandez, siinä on niinku padelin tulevaisuus. Tai tulevaisuuden nimi. En mä sano, että padelin tulevaisuus, mutta siis niinku on varmasti pitkään tuolla. No niin, hyvä. Oliko mitään muuta? Mennään sitten kohta ehkä Premier Padelista sen verran, että nyt toi Arturo Coelho ensimmäisenä pelaajana saavutti niinku kaikkien näiden neljän ison major-turnauksen voiton. Eli nyt hän sai tuolta Dohan voiton, sitten hänellä on viime kaudelta, pelasi siis ton Tapian kanssa viime kaudella, silloin ne voitti Rooma ja Pariisin, ja silloin 2022 niin toi Coelho pelasi Belan kanssa, ja silloin ne voitti Meksikos majori. Et kukaan muu ei voittanut vielä noita neljää, paitsi nyt Coelho. Et silleen historiallinen saavutus. Ja heillä on aikaa vielä. No heillä on aika paljon aikaa. Kyllä. Saattaa mennä, ennätyksiä saattaa mennä uusiksi tässä. No ainakin nyt vaikuttaa siltä, että voi mennäkin. Mutta ikinä ei tiedä. Kyllä. Mites sitten, oliko mitään tällaisia muita floppeja, tippuko ketään todella ajoissa? No floppi alkaa olemaan jo, nyt Sanjo ja
Sanja ja toi Paquito paransi tekas turnauksesta, oli välierissä, ei pärjännyt siinä, niin kuin tuossa sanottiin, mutta kyllä mä sanoin, että Lucho Cabra ja Fernando Bela Belastegin niin taas alkukierroksin laulu, että niin. Siinä on tekemistä, ja kun siellä on kuitenkin sitten tämä Wilson yhteistyö niin, ja mä en tiedä kaikki, kauan, että, niin sekin varmaan painaa siinä, niin. Että voi olla, että ilman sitä yhteistyötä, niin nyt olisi jo ilmoitettu, että niin, ja sitten jos on Belan viimeinen kausi, niin rupeeko niin. Nyt säätämään kuinka paljon, vai onko silleen, että loppuuko se sitten koko touhu? Niin. Toki hän on sopimuksen tehnyt kiertueesta varmaan, niin. Ja Wilsonillekin kyllä. Varmaan, että nyt pelataan ainakin tämä kausi. Kyllä. Ja mutta, naisten puolelta, vai onko sinun vielä tuohon jotain? No ei. Naisten puolelta tietenkin toi Bea Gonzalez, Delphi Preja, niin ei ole hekään nyt ihan sellaisella nehän jalalla. Nehän välierän. Salazar Ricardo parille. Niin, siis puoli välierän jo. Niin olikin joo. Totta. Joo. Oli on aika, olen nähnyt kyllä heidän häviävän ennenkin, mutta nyt täytyy sanoa, että nyt oli varsinkin Bea Gonzalez, niin oli kyllä niin kuin aika kuistilla. Joo, ja siis oli pelin jälkeen oli todella pettynyt. Siis niin vähän kuin itkua. Joo, ja siis silleen lähti siitä niin kuin. Ja sitten heidän tunnelma kentälläkin oli vähän sellaista, että no kumpaakin tietysti ketuutti, kun kumpikaan ei välttämättä pelannut ehkä ihan omalla tasollaan, niin ei se nyt tietysti tarkoita, että tässä olisi nyt, mutta näistä on kiva vähän sinne. Tämä kuuluu vähän tähän, että kaivellaan, mutta ne kuitenkin pelastoi viime kauden lopun ihan huikeasti. Sitten alkoi tämä uusi kausi, ne oli ekas turnauksessa finaalis, okei, hävisi sen. Niin ei niillä ole niin tältä kaudelta kuin kaksi tappioa finaalissa ja puolivälierissä. Niin. Okay, odotukset on kovat. Mm. Ja se just, että puolivälierissä tippuu. Mutta ei ne tippunut niinku huonolle parille. Ne oli vaan niinku kaaviossa, niinku, no aina kaavio sama kaikille, että voitat kaikki matsit, sä voitat turnauksen, mutta niinku, että sä saat puolivälierissä Salazaria ja Icardon vastaan, niin se on niinku siinä vaiheessa aika kova pari. On. Mut odotukset on sellaiset, että kaikki pelit heidän pitää voittaa, niin, ja kyllä, jos niitä pari tappioa tulee, niin kyllä. Mutta koville se otti, mutta ei tässä nyt, mä en kanssa usko, että toi nyt on ihan ensimmäisenä toi pari tässä hajoamassa. Että. No ei. Ja sitten toki siellä oli nyt ensimmäistä kertaa niin kuin nämä niin sanotut uudet parit niin naisissa pelas yhdessä. Niin, Ortega ja Vero Virseda ja sitten niin. Finaali pääsi Claudia Fernandez ja Gemma Tria ja sitten oli niitä vähän, ei ihan siinä top 10, niin niitäkin oli siellä. Et ihan mielenkiintoista nähdä se seuraava turnaus sitten. Mutta sitten ehkä niinku mielenkiintoisin uutinen meille ja monelle muullekin oli se, mitä sitten turnauksen aikana tapahtui ja mitä turnauksen jälkeen tapahtui ja miten padelmaailma on nyt mennyt. Eli tämä paljon puhuttu huippupari, mitä me ei olla vielä mainittu tässä lähetyksessä kertaakaan. Juan Lebron ja Ale Galan, ne on nyt eronneet. Kyllä. Ja se on niinku, mä oon tähän vähän kirjoittanut. Siis lähdetään nyt siitä, että viikko sitten me puhuttiin siitä, että toi pari meinasi tehdä virheen ja erota viime kauden päätteeksi. Nyt ne varmaan kumpikin on silleen, että jes, että onneksi ei erottu. Niin, ja ne voitti sen Saudi-Arabian turnauksen kauden eka. Mutta mä oon vähän tähän kirjoitellut ylös sitä, että kun mekin täällä aina niistä jauhetaan, että mikä se on niin kuin se pari. Mut siis, ja mikä niiden historia on. Mutta siis Juan Lebron ja Ale Galan, ne on pelannut yhdessä vuodesta 2020. Ja käytännössä ne on niinku hallinnut miesten padelia aika pitkään. Voisi sanoa, että 3 kautta. Ja sitten viime kausi oli niille vaikea kausi. Siellä oli alkukaudesta Galan oli vähän loukkaantunut, mutta pystyi pelaamaan. Sitten Juan Lebronil meni käsi, oli sivussa muutaman kuukauden. Alkukauden tulokset ei ollut kovin hyviä. Sitten Lebron jäi sivuun. Sitten Lebron tuli takaisin siinä heinäkuun lopussa Galanin vierelle. Vähän oli tukkosta siinä, ei oikein lähtenyt, mutta sitten loppukausi. Suomeen tulivat, niin sitten kyllä, sieltä voitto ja sitten loppukausi ihan huikea. Mutta silti oli koko ajan niinku just puhetta, että erokohan se, vai, se pari vai ei. Mutta ei eronnut ja päätti jatkaa tämän kauden yhdessä. Ja tosissaan voitti sen kauden ekan kisan siellä Saudi-Arabiassa. Sitten tultiin tänne Dohaan, josta me nyt puhutaan. Ja sitten Dohassa, niin niillä oli puolivälierissä, vai oliko se kakkoskierroksella? Niillä oli kuitenkin vastassa Mike Youngas ja Javi Garrido. Kyllä. Ja se oli se, mitä me viime lähetyksessä katsottiin, että se oli se 3 tunnin matsi. Mehän ei nähty sitä suorana, niin, koska me oltiin täällä. Ja no sitten kun meni katsoa sen matsin
kotiin, en mä nyt siinä voi onneksi kelaa, että 3 tuntia. Mut siinä matsissa tapahtui semmoisia asioita, mitkä sitten varmaan niinku Galanin päätöksen erotani sinetöi. Kyllä. Ja siis taustaa näille pelaajille, että Ale Galanhan tunnetaan semmoisena herrasmiespelaajana, joka kohtelee aina hyvin pariaa ja vastustajia ja yleisöä ja tuomaria ja kaikkea siinä padelyhteisössä. Sitten taas Juan Lebron tunnetaan pelaajana, joka kiukuttelee omalle parille, vastustajille, tuomarille, yleisölle, kaikille. Kyllä. Ja Juan Lebron on sen maineensa vanki. Ja ihan aiheesta niin kuin ansainnut kuin sen, että ei se ole mistään turhasta tullut. Mulla on tohon yksi tarina vielä kans tohon näitten siihen käytökseen. Joo, kerron loppuun, mä kohta tuuppaan ja sen ja pitää vielä Juan Lebronista sanoa, että siis osittain se sekoittuu myös siihen äärimmäiseen voiton haluun. Sehän haluaa aina voittaa, siinä ei ole mitään väärää, mutta välillä sillä menee yli. Ja se ei osaa, mä en nyt tiedä, onko se kotikasvatuksesta vai mistä se on, mutta kun se käyttäytyy välillä niin huonosti. Mutta tässä, kun ne kohtasivat se Mike Youngasin ja Javi Garridon, niin siinä tapahtui vaikka mitä. Et siinä sanotaan näin, että Youngas pääsi Lebronin ihon alle heti matsin alusta asti. Ja näki niin kuin Lebronista, että se käy kuumana. Ja siellä millä oli kaikki tavalla se niin kuin pelillisesti vai oliko niillä jotain sananvaihtoa? Sananvaihto. No sanotaan, että siinä oliko se tokaserassa vai missä kohtaa. Siinä oli sellainen tilanne, kun Lebron syötti Garridolle ja se syöttö oli ihan sisällä. Sitten toi Youngas nosti käden pystyyn aika myöhään, koska se käsi pystyisi, jos sun mielestä syötössä on jotain vikaa, se pitäisi nostaa heti ylös. Mutta se katsoi, että Garrido löi pitkäksi siis sinne Lebronin ja Galanin puolelle, ja Youngasilla oli sitten käsi pystyssä, ja se meni tuomarille sanoa, että tuossa Lebronin syötössä oli niinku jalkavirhe, että jalka oli viivalla, mihin nyt kukaan harvemmin niin puuttuu. Ja sitten Lebron oli, että no mitä sä selität nyt, että, ja kun se oli, tuomari vähän teki siinä virheen, että se antoi sen Youngasin haastaa, koska se haastot oli nyt myöhään, mutta niissä siinä alkoi vähän tämmöistä kitkaalea ja huutelua ja näin, ja sitten siinä kolmannessa erässä Youngas ja toi Garrido otti murron, tosi tärkeän murron, kun pelattiin ottelun voitosta, ja sitten Lebronilla oli pallo kädessä, taisi olla just syöttämässäkin silloin, ja se lätkäs sen pallon täysin, sitä ei näy missään kamerassa oikein kovin hyvin, että kuinka läheltä se menee Youngasiin, mutta meni todella läheltä Youngasiin. Eli se on niin kuin, että se saa toista niin kuin lyödä pallolla tai näin. Ja sitten taas toi Mike Youngasin ja Javi Garridon valmentaja, entinen huippupelaaja Juani Mieres, niin nousi penkiltä ylös ja oli menossa niin kuin Lebronia kohti, kun ne tuli sinne gamien väliselle tauolle, että mitä helvettiä sä teet. Että niin. Ja sano tuomarille, että ne pitää diskata tavallaan oikeassa, että jos sä tuolla riehut. Niin. Sitten siitä alkoi semmoinen härdelli siinä, sinne tuli se joku, mikä se on, ylituomari tuli sinne selvittää sitä. Ja okei, Lebron selvisi siitä varoituksella. Joo. Mutta se matsi oli sitten siinä, eli ne hävisi sen tai ei se siinä ollut vaan, mutta niiltä niinku henkisesti hävisi. Joo. Galan oli koko pelin ajan, siis se oli täysin jääkaapissa. Joo. Ja sitten näissä kaikki, mitä oli näitä riitoja siellä, valmentajat tai Mieres tuli sinne enää, niin Galan oli koko ajan aika tyynen rauhallinen. Se ei lähtenyt siihen niin kuin puolustamaan joukkuekaveria tai jotenkin, vaan se oli niin kuin pyyhkeällä ja varmaan mietti se, että ei, sit on mun pari kanssa, että se on niin kuin hirveä. Ja sit siinä oli semmoinen, kun se matsi loppui, ne hävisi sen, niin semmoinen videokin pyörii, missä Galan on lähdössä siitä pois ja se sanoo jotain sille, onko se Jorge Martinez niiden valmentaja, se sanoo jotain valmentajalle, pyörittelee samalla päätä, niin sitä niin kuin epäillään, että se on siinä vaiheessa niin kuin sit kamelin selkään katkenut, että mä en ton Lebronin kanssa enää pelaa. Sitten se oli vielä jatkunut niin, että sitten oli ollut joku lehdistötilaisuus siellä, ja huhujen mukaan Lebron oli lehdistötilaisuuden jälkeen yrittänyt saada Youngasia ja Garridoa jotenkin kiinni siellä, ja ne oli joutunut turvautumaan niin kuin turvamiehiin. No sitten Lebron ja Galan lens Madridiin ja sopi, että soitellaan joskus, ja sitten ne olisi soitellut siinä pari päivää sen jälkeen, tai oliko ne käynyt treenaamassakin, mutta oli ollut huono fiilis, ja sitten Galan oli vaan ilmoittanut Lebronille, että tämä oli tässä, ja Lebron, se oli yllätys Lebronille, no toki, ja Lebron sitten sosiaalisessa mediassa pyyteli kaikilta mahdollisilta tahoilta anteeksi, mutta se on vähän myöhäistä. Sillä on niin pitkä historia tuommoista perseilyä, että nyt vaan Galan sit se oli tässä. Et eihän toi ollut kuin yksi yksittäisen turnauksen yksi matsi, minkä ne hävisi. Ne oli edellisen turnauksen voittanut.
Mut kyllä niinku Galanil jossain vaiheessa se pinna katkee. Siellä on kuitenkin, vaikka ne on huippu-urheilijoita, niin siellä on niinku, miten mä sanoin, siellä on ihminen niinku takana. Kyllä. Niin eihän se voi kestää, ei se voi niinku koko ajan katsoa. Silloinhan on usein ihan sama missä joukkueessa tai joukkueen lajissa niinku on niinku tähtipelaaja. Tähtipelaaja saa vapauksia ja se saa käyttäytyä vähän huonosti, jos niinku tulosta syntyy. Mm. Mutta kyllä se joku raja on. Mm, ja kyllä. Nyt se raja yletettiin LeBronin toimesta ja Galan teki tämän ratkaisun ja nyt ne erosi. Kyllä. Yksi esimerkki tuossa taas junamatkalla kuultua. Olisiko ollut justiinsa Huttusen Saska kertoi, kun he oli jo viime vuonna ollut siellä M3 Akademissa treenaamassa. Ja siinä oli ollut Galanin ja LeBronin treenit ennen heitä. Ja sinne kuulemma pääsee silleen, että siellä oli ollut tullut niin sanottuja faneja katsoa niiden treenejä. Ja sitten yleensä käytäntö on, että sen jälkeen siihen, niin siihen otetaan kuvia sitten Galanin ja LeBronin kanssa. Niin kun heidän treenit oli loppu, siinä oli tullut parveilleen niin tyyppejä, niin LeBron oli tullut kentältä pois, paidan pois siinä, ja oli sanonut, että häntä ei häntä voi kuvata tässä. Ja Galan oli siinä ottanut ja kuvia fanien kanssa. Sitten siinä oli Hardellin, LeBron oli mennyt istumaan johonkin kulmaan, itsekseen ilman paitaa ja siellä jossain pyyhkeen alla näprännyt jotain puhelinta ja 10 minuuttia siellä Galani ottaa kuvia kaikkien kanssa ja sitten kun sit muut häipyi, niin hän sitten tulee siihen. Että se varmaan jo kertoo myös siitä, että... Niin, ei ole siis just näin, että ei ole niinku tempastuu ilmasta se, että Juan LeBron on vähän semmoinen keskenkasvunen kakara välillä. Kyllä. Tai liian usein. Nyt sitten, tämähän käynnistää nyt sitten. Tämä käynnisti silleen, sitten ei mennyt kauaakaan, kun Galan ilmoitti, että hänellä on uusi pari ja se on Fede Chingotto. Joo. Ja Fede Chingotto on pelannut Momo Gonzalesin kanssa tämän alkukauden. No sitten Juan LeBron on varmaan silleen, että mitäs hetkinen nyt tässä, että vähän aikaa kaikkea näin. Niin. No sitten Juan LeBron teki nyt semmoisen helpon ratkaisun, että kun Momo Gonzales jäi ilman pari, kun Chingotto lähti Galanin kanssa, niin nyt Juan LeBron ja Momo Chingotto pelaa sen. Momo Gonzales. Momo Gonzales, menee nimet sekaisin. Täällä on niin paljon Pepe ja Momo niin, ja Tsekö. Niin, kyllä. Joo, Momo Gonzales, niin ne pelaa sen Venezuelan P2 yhdessä. Joo. Yksi mielenkiintoinen tilanne tässä on, kun nyt seuraava Premier Padel P1 on Meksikossa, tuossa alkaa 18. päivä, niin sinne LeBron ja Galan ovat jo ilmoittautuneet yhdessä. Niin. Sitä ei voi enää, joko sä jäät sieltä turnauksesta pois, saat ehkä jotain sanktioita, mutta niiden on tavallaan pakko mennä sinne parina, koska ilmoittautuneet on mennyt jo umpeen ja ne on ilmoittautunut parina. Et se on sitten Venezuelassa tosissaan, niin nähdään todennäköisesti Momo Gonzales ja sitten toi Juan LeBron parina. Mutta siitä eteenpäin jatkosta ei ole mitään tietoa. Ne ilmoitti, että se on ainut. Kyllä. Tietenkin, jos ne voittaa sen, niin yllättäen se voi saadakin se projekti jatkoon. Niin. Mutta sitten, että jos nyt heittää spekulaatio, että ketä siellä voisi olla, niin on puhuttu, että siellä voi olla Paquito Navarro, uusi pari LeBronille. Ne on aikaisemminkin pelannut yhdessä ja Juan Teijo. Joo, häntä. Tämmöisiä kahta heiteltyä nimeä. Niin. Nyt tämä ei aiheuttanut vielä, kun tosissaan vaihtui vain kaksi paria niin kuin päikseen, niin ei aiheuttanut mitään isoa dominoefektiä, mutta sen näkee sitten vähän ajan kuluttua, että jos ja kun LeBron haluaa sen jonkun... Paquiton tai Sanion sieltä mitä sitten tapahtuu. Että. Niin, mutta kyllähän on nyt tietää muutkin pelaajat jo, että mikä se on, että vaikka nyt sitten olisikin mahdollisuus jotain voittoja saada, niin... Että niin, se sitten LeBronin kanssa on. Ei ole helppoa tällä hetkellä LeBronilla. Niin. Että se on ainoa, se paransi silloin käytöstään vähän sen jälkeen, kun se tuli sen käsivamman takaisin viime syksynä. Olisiko se kestänyt pari viikkoa tai kaksi turnausta, puolitoista turnausta. Vähän kun se Nokiallakin, kun pojat ja tytöt kävi pyyhkiin laseja, niin se kiitteli niitä. Mä muistan, kun Matiaskin oli, että... Mä olen vähän tykkäämään tuosta. Kyllä mä menin nyt siihen lankaan, että ei se koe, mikä kissa karvoistaan pääsee vai mikä se on. Mutta mielenkiintoista ja hyvä, siis iso osa huippu-urheilua tätäkin lajia ja noita turnauksia on tietysti tämä, että siellä pitääkin olla tätä draamaa. Vaikka nämä nyt on vähän ikäviä juttuja, mutta tämä kuuluu tähän ja tämä luo tietynlaista kiinnostavuutta ja kihelmöintiä tähän koko touhuun. Että hyvä, että... Show pyörii, että kyllä, hahmoja joo, tarvitaan, vaikka LeBron on mikä on, niin me tarvitaan niitä hahmoja myös tältäkin puolelta. Että. Kyllä, joo, se on totta.
ei me näinpä niin kuin siihen, mikä on LeBronin taso, on maailman huippupelaaja, mutta eihän me jostain, nyt me jauhettiin 20 minuuttia LeBronista käytännössä. Mm. Ei me ikinä Stubasta jauheta mitään, ei, kun ei siitä ole niin, mitään niin, jauhettavaa. Niin, tämä vaan kyllä kertoo siitä. Ja muista lajeista mennään jääkiekon NHL:n puolelle tai muualle täynnä kusipäitä. Siellä on vaikka minkälaisia niin. Niin kuin kyllä. Seppää ja säätäjää. Että tota, kyllä. Ja ne on aina otsikoissa ne tietyt niin. Herrat. Mutta hyvä, että nämä nyt eros, koska nyt, nyt Galan on niin kuin free ja se voi hengittää siellä, eikä sen tarvitse hävetä sitä paria. Sanotaan kyllä. Näin. Ja voi olla kova pari. Joo, Chingotto ja Galan on varmasti. Niin. Mutta mut siellä vielä nopeasti siis rankingeissa Katarin jälkeen, eli tuon Dohan majorin jälkeen, niin siis Koelo nousi ykköseksi ja Tapio nousi neloseksi. Et ennen ne oli kolmonen ja vitonen ja nyt sinne väliin jäi sitten Ale Galan ja Juha LeBron kakkoseksi ja kolmoseksi. Ja sitten naisissa Paula Jose Maria ja toi Ari Sanchez vahvisti sitä rankingjohtoa ja Claudia Fernandez nousi 5 sijaa siellä 16, että se teki ison nousun tämän finaalipaikan takia. Hyvä, hyvä. Tota, mennään asioissa eteenpäin. Kyllä. Mennään hintavertailuun. Joo. Vai oliko Mattiakselle jotain vielä? No mulla mä voin ottaa se sähkeisiin. Ota sähkeisiin. Meidän pitää soittaa vieraalle kohta nimittäin. Tota, vähän noista padelin pelaamisen hinnoista. Mehän viime vuonna jossain vaiheessa kesän jälkeen ehkä puhuttiin noista hinnoista. Ja mä otin nyt noin samat paikat tähän. Tässä on PK-seutu, sitten on, mä otin muutaman uuden, mutta PK-seudulta niin oli Smash, Myllypuro, Open Padel Vantaa, Padel Viikiranta, Padel House, Social Sports Club, Pillepeino Vallila ja Targa Areena viime vuonna. Ja tota, näissä on kaikissa hinnat pysynyt samana primissa. Eli siis jossain se alkaa kello 15 ja jossain kello 16, mutta se on yleensä sinne 9 asti. Paitsi Padel Viikiranta on nostanut 46 eurosta tunti, niin 49,90. Se on ainut, missä on nousu. Okei. Et muuten on pysynyt samana. Täällä on 34, 42, 46. Social Sports Club. Kenellä on 34? Smash Myllypuro. Okei, okay, joo. Ja tota, Social Sports Club on ainakin niinku mun tämmöisen nopean otan mukaan niin kallein 60 tunti. Joo. Ja tota, sitten kun mennään Jyväskylään, niin siellä oli Hutunki, sitten Puuki, palloilukeskus, Jump Park ja sitten mä otin uutena Padel Adderin. Siellä muuten noissa kolmessa ensimmäisessä hinnat pysynyt samana, paitsi Hutunki on nostanut 30-32 prime. Okay. Eli hyvin. Mut siellä on vielä pitää, niin kuin Jyväskylän seudulla, siellä on siis Padel Club Finlandkin on siellä ja sitten on Padel X, joka myy tämmöistä kuukausikorttia. Onko se nyt, että saat pelata, nyt, jos mä heitän alle 100, niin voit pelaa niin, kuin niin paljon kuin haluat se just oma näin, osuus. Joo, ja näissä niin. On monissa, on, siellä on kaikkea tarjousta ja sitten sä voit vaikka tämä Repadel on, tämä yhteisö on, sä voit liittyä ja saat sitä kautta etua. Mutta nämä on ne ihan, jos sä vaan suoraan varaat tuosta. Ja sitten mä otin Padel Adderin tänne uutena, niin siellä on 42 euroa. Se on niin kuin Jyväskylästä kalleen. Hutunki 30, Puuki 36, Jump Parkki 34 ja sitten Adderi 42 euroa tunti. Sitten Tampereelta Padel West, sitä ei ollut viime vuonna vertailussa, 37,5 euroa tunti. Lappeenrannasta Padel Zone, niin 40 tunti. Ja sitten Kuopion Pillepeino, 40 tunti. Helsingin Pillepeino oli 49, eli semmoinen ero on Pillepeinojen välillä Helsingissä Kuopiossa. Ja sitten Oulusta nyt sitten uutena Padel Uno, niin 45,8 euroa tunti. Okay. Tämä oli mun mielestä vähän yllättävää, että siellä Oulu, että mistä se kertoo, että siellä on aika kova hinta noissa niin kuin Helsingin hinnoissa. Niin, ja Oulussa on vielä paljon kenttiä niin kuin noilla ja sitten muillakin toimijoilla. Kyllä, mutta semmoinen niin kuin kokonaisyhteenveto, niin tässä aika suppeessa vertailussa kumminkin, niin hinnat on pysynyt aika lailla samana. Niin. Varmaan se on niin kuin tunti on siellä 40 haminoilla keskimäärin. Plus miinus sitten jotain. Mutta toi vertailu on vaikeeta, siis kun siellä on just näitä jäsenalennuksia ja sitten voi olla kuukausikortteja ja kaikkea niinku semmoista, mitä ei välttämättä niinku suoraan siitä pysty katsoa. Ei niin, ja sitten nyt alkaa taas kesäkausi ja tulee kesäedut ja kyllä. Siellä on monenlaista. Sitten tuolla off-primeissa niinku aamupäivä ja alkuiltapäivä, niin siellä on sitten heittää todella paljon, että joillain ei ole juurikaan eroa primeen, että ihan muutamia euroja, sitten joillain se on niinku puolet. Kyllä.
tästä vielä, kattelin tuonne Tampereen suuntaan vielä Padel Tampereelta, niin noin 38-42 euroa on tunti sielläkin. Että. Mm. Joo. Mutta hei, sen tiimoilta meillä on vieraana Marius van Andringa kohta Open Padelista. Hänhän oli meillä, ei tässä ole kuin pari kuukautta varmaan, kun se oli sitten enemmän. Sitä enemmän. Mutta nyt ei kyselläkään Open Padelin kuulumisia noin muuten, vaan nyt kysellään sitten hinnoitteluvinkkelistä. Hänhän silloin sanoi, että heillä on tulossa tämä dynaaminen hinnoittelu, jossa siis hinta elää sitten sen kysynnän ja tarjonnan mukaan. Ja nyt se on ollut käytössä maaliskuun alusta, helmikuun lopusta. Mutta onko siellä se dynaaminen hinnoittelu? Näin, mä oon ymmärtänyt, että se pitäisi olla käytössä. No nythän se selviää, kun soitetaan. Toivottavasti se on, koska silleen se on tässä ollut ajatuksena. Niin kysytään Mariukselta, että mitä toi nyt tarkoittaa, jos rumpukone lähtee. Kyllä se tuottelepi. Tää soittaa kyllä, mutta mitään ei kuulu. Haloo, kuuluuko Marius? Morjesta. Ootappa, meillä on vähän mikrofonin kanssa taas yllätys tässä pieniä haasteita, niin me otetaan tosta toinen mikki. Niin. Ihan sekunti. Tänne nyt olisi voinut melkein yllättyneet pari jonoa, että... Ei mitään hätää. Toivottavasti tämä toimii munkin puolesta, että on nyt tien päällä. Okei, tänne kuuluu ihan hyvin. Kuulet sä mua? Kuulen oikein hyvin. Noniin. Kiva, hei Marius, sä oot just tuossa puhuttiin jälleen meillä vieraana. Tästä on joitakin kuukausia, kun olit viimeksi. Oli kiva juttu tuukin viimeksi. Niin, pitää miettiä, mistä ensi viikolla sitten puhutaan. Niin, eikä me jotain keksitä. Jep. Hyvä. Hei, kiva, kun saatiin sut linjoille. Ja sähän suunnilleen aiheen tiedätkin. Puhutaan tänään vähän padelihinnoista ja tuosta teidän uudesta dynaamisesta hinnoittelusta. Mutta ennen kuin mennään siihen, niin pari muuta kyssäriä. Vuosi on tässä vaihtunut, niin miten teidän vuosi päättyy Open Padelissa ja miten tämä uusi vuosi on lähtenyt liikkeelle? Joo, no vuosi päättyy ihan hyvin ja uusi vuosi on alkanut aika samoissa merkeissä kuin viime loppuvuosi, mutta ehkä niin kuin sanotaan, että meillä on alkanut alkuvuosi vähän niin kuin taas uuden suunnitellessa ja sen miettimisessä ja uuden varausjärjen muodossa, että on ollut vähän kiireinen alkuvuosi. Okei. Okay. Mites nyt on taas uutisoitu useammassakin mediassa tämän vuoden puolellakin, että padel hiipuu ja aika lailla pian kuoleekin, niin miten teidän viime vuoden, ei nyt tarvitse tuloslukuja kertoa, mutta miten teidän vinkkelistä, kauanko padel on vielä hengissä? Joo, no mä nyt en tiedä, voin sanoa sen verran, että tehtiin kannattava vuosi ja tulos oli siinä, tai käyttökate oli noin 310 000 ja näin. Sen nyt voi sanoa, sen kaikki löytää netistä, niin siinä ei sikäli ole, mitään salattavaa. Mutta siis joo, vuosi meni ihan hyvin. Se on aina niin kuin vaikea suhteuttaa siihen, että jos markkina kehittyy koko ajan ja muut, ja sit jos niin kuin NS kasvetaan, niin silloin se niin kuin puhtaasti kannattavuuteen keskittyminen on tosi hankalaa. Ja mutta se itse paremmin niin kuin kehittyminen niin kuin viime vuoden aikana ja nyt tämän vuoden alkuun, niin mun mielestä se uutisointi ja se, niin no, mä en nyt tiedä, puhutaanko samoista uutisista, mitä mäkin olen lukenut, mutta yksi oli esimerkiksi Imatralla ja kyllä. Mun on pakko sanoa, että esimerkiksi siihen niin kunnioittain Imatraa ja sitä aluetta, niin mun mielestä on vähän sama kysymys, että mikä asuntojen tilanne on siellä. Niin, aivan. Edes mennyt isoäiti myi omaisuuttaan sieltä ja oliko se 15 000 se kämpän arvo ja se oli noin 104, niin en mä niinku tiedä, että miten padel olisi koskaan siellä toiminut, ihan suoraan sanoen. Siis, okei, niin. Että totta kai riippuen, että onko jollain tietyllä alueella yksi kenttä vai kaksi kenttää ja tosi fiksuin vuokraehdoin, niin ehkä, mutta se fakta ehkä on vaan se, että se on tosi vaikeeta tällaisella
pienemmillä alueilla ja kunnissa. Varsinkin tällaisen neljän pelaajan lajin luominen, että et se on vaan hankalaa. Kyllä. Että se, että uutisoidaan, mä en nyt ole nähnyt pitkään aikaa yhtäkään uutista, niin kuin vaikka esimerkiksi PK-seudulta, että miten PK-seudun padelmarkkina voi. Että uutisoidaan periaatteessa vaan negatiivista, mutta sitten ei uutisoida vaikka PK-seudun padelista ja paljon täällä on kisoja ja mikä kysyntä on vaikka kilpailuihin ja sun muihin, niin siitä en ole oikein nähnyt uutisia. Kyllä, joo, ne on enemmän tai vähemmän oikeastaan kaikki keskittynyt jonnekin muualle, ja just tuossa oli noita, vähän vielä noita ruotsalaisyhtiön konkurssiperuja, ja sitten tota Imatra-hässäkkää, ja Oulun ja Turun kuvioita noissa viimeisimmissäkin, että siellä on tavallaan niin kuin nostettu vähän vanhojakin uutisia pari otteeseen, että on saatu tällaista negatiivista kulmaa, mutta miten teillä noin niin kuin pelaajamäärien vinkkelistä ja seuraan jäsenten vinkkelistä, niin minkälainen viime vuosi oli, tuliko paljon lisää harrastajia? Joo, no itse asiassa mä voisin vielä kommentoida tuohon uutisointiin, hyppään seuraavaksi tuohon, niin uutisoinnista ja sen verran, että nyt mielenkiinnon mä ootan sitä, että nyt kun Ruotsissa käyrä on taas lähtenyt aika kovaa kasvua, no okay. Ruotsissa en tiedä kokonaan, mutta Tukholmassa esimerkiksi, nyt mun mielestä on ihan mielenkiintoista suomalaisen käydä katsoa vähän niitä varausjärjestelmiä, niin käydä katsoa vähän paljon siellä on primetimeissa vuoroja näin, niin se on taas nyt yhtäkkiä tässä kovassa kasvussa sen pienen notkon jälkeen. Eli no saa nähdä, että miten se niinku vaikuttaa uutisointiin taas vaikuttaisiko se positiivisesti. Uskon, että voisi vaikuttaa, mutta se on ainakin tosi mielenkiintoinen mun mielestä osa, että aina verrataan Ruotsiin, niin. Varsinkin negatiivisessa suunnassa, niin jos on jotain negatiivista, niin mun mielestä tämä on mielenkiintoista nähdä, että kun siellä näkyy positiivista, niin se kantautuu se myöskin tänne asti. Just näin. Ja Ruotsista, kun ollaan puhuttu, niin usein se Göteborg on tullut sielläkin niin kuin aika isosti esiin. Et jotenkin se alue oli niin kuin todella kuumentunut. Mä en niin kuin Tukholmassa tiedä, että menikö siellä nyt sitten pari vuotta takaperin sit useampia toimijoita nurin vai mistä toi uusi, onko se voinut niin kuin hyvin koko ajan? No se on voinut niin kuin Ruotsin markkinaan nähdä niin parhaiten koko Joo. ajan, mutta niin kuin ei sekään hyvin voinut siinä yhdessä vaiheessa. Varmaan mä luulen, että tämä ei perustu tietoon, mutta luulen, että Ruotsissa kun niitä halleja rakennettiin, se oli vaan niin paljon helpompaa kuin Suomessa. Et niitä tontteja oli, niitä valmiita olemassa olevia kiinteistöjä oli niin paljon enemmän, niin sai laitettua kenttiin kuin Suomessa. Niin sitten se sitä kautta ylikuumeni. Ehkä sama Suomessa voisi sanoa, että Turku jossain määrin ylikuumeni, niin se oli vaan niin paljon helpompi ehkä löytää tontteja ja niin kuin kiinteistöjä, mihin rakentaa. Aivan. Joku sanoi meidän haastattelussa aikaisemminkin, että luojan kiitos, täällä ei ollut enempää hyviä halleja hyvillä paikoilla tarjolla, että niitä olisi saattanut tulla. Joo. Mutta miten se on sama juttu PK-seudulla, jos olisi ollut, niin olisi varmasti ylikuumentunut. Kyllä. Mutta miten teillä noi harrastajamäärät, se puoli kehittyy? No siis jos mietitään seurapuolta, niin sanotaan ehkä niin kuin meillä on muuttunut vähän asiakaskunnat ja asiakasmäärät. Meillä on nyt kisaajoita, valmennuksessa käyviä, tapahtumissa käyviä pelaajia, jotka edustaa seuraa ja on osana seuraa, niin niitä on niin kuin järkyttävä määrä enemmän. Mutta sitten taas ehkä sellaisia yhden kerran kokeilijoita, niin niitä on vähemmän. Just näin. Se on niin kuin vähän muuttunut, niin kuin mä sanon aina, että se on muuttunut enemmän sellaisesta niin kuin boomivaiheesta niin urheilulajiksi. Siellä on paljon niitä, mitä on ylipäätänsä urheilussa, tenniksessä ja muissa lajeissa, niin että käydään reeneissä, käydään coachin kanssa, käydään eri kisoissa ja sitten osallistutaan eri liigoihin ja muihin. Eli niiden niin kuin jäsenmäärät ja pelaajamäärät on kasvanut ihan hemmetisti. Että sitten sellaiset niin kuin kertakokeilijat, niin ne on vähän vähentynyt. Kyllä. No mutta se on tietysti niin luonnollistakin, kun suht pieni maa ja suht moni rupesi tuossa viime vuosina sitä kokeilemaan, niin semmoinen käppyrä ei vaan niin kuin mahdollista pitää pystyssä millään. Että. Ja sitten ehkä se, niin kuin se tuossa on aina pelko se, että tuleeko sitä uutta pelaajaa, koska sitä niin kuin kaikissa ladeissa on aina joku määrä ihmisistä lopettaa jonkun aikavälin sisällä. Kyllä. Tai vähentää pelaajaa pelaamista radikaalisti. Niin kuinka paljon sitä niin kuin uutta pelaajamäärää on, niin kuin se ei ole itse suoraan mitään dataa siitä, mutta niin kuin pystyn sanoa sen, että jokainen alkeiskurssi, mitä luodaan, niin menee täyteen. Joka taas siis luo, ja niitä ei tehdä niin, että niitä olisi vaikka kaksi pelaajaa viikossa, vaikka se on, niin sanotaan, että vaikka pari kurssia viikossa meillä on, ja menee aina täyteen. Että se niin kuin luo kuitenkin siis sitä, että kyllä sitä uutta pelaajaakin on edelleen. Kyllä.
Ja samaan aikaan se on loistavaa, että lajista tulee, se kertoo ehkä siitä jatkuvuudesta, jatkumosta ja pysyvyydestä, ja että nimenomaan siitä tulee laji, kun ihmiset niin kuin rupeaa ottaa coacheja, ja niin ne vakiintuu lajin piiriin. Eli ei ole ihan pelkästä kuplasta välttämättä kyse. Just näin. Sen huomaa meillä siitä, että meillä on niin kuin kuusi valmentajaa talossa, ja ne on niin kuin tosi työllistettyjä kaikki, ja etsitään niin kuin uutta coacheja koko ajan, ja koitetaan saada koulutettua lisää, niin sekin varmasti kertoo siitä, että kysyntää on. Kyllä. Kiva kuulla, positiivinen tilanne teillä. Hei, viimeksi kun sä olit haastattelussa, niin te olitte vähän niin kuin kasvuvaiheesta siirtymässä tämmöiseen kannattavuusvaiheeseen, niin mikä teidän tulevaisuuden näkymä ja pläni on nyt tällä hetkellä, että haetaanko lisää kenttiä, lisää halleja vai keskitytäänkö nyt olemassa oleviin? No, mä voin sanoa tällaisen, että niin kuin varmaan kaikilla aina, niin kannattava kasvu. ehkä niin kuin sanotaan, että kasvu, me ollaan oltu sellaisessa oltiin kannattavuusvaiheessa niin kuin jossain määrin viime vuonna, varsinkin loppuvuosia, ja keskityttiin siihen, että katsottiin niin kuin, oltiin tarkkana kulujen kanssa, kun etiettiin, mihin tämä maailma menee, ja nyt meillä on suht selkeä niin kuin paletti siitä, että mitä padelin pitää maksaa, miten sen pitää toimia, ja paljon meidän pitää saada myyntiä, jotta me ollaan kannattavia, niin sen pohjalta meidän on aika paljon helpompi tulevaisuudessa kasvaa. Kyllä. Ja niin kuin luoda ns. Uutta. Eli on tarkoitus, me keskitytään nyt jatkossa niin kuin isosti PK-seudulle, eli on tarkoitus niin kuin keskittyä PK-seudulle ja jäädä niin kuin tänne pyörittämään varsinkin padelia. Just näin. Matias heitti tuolta kysymyksen, että GoGolfin mentyä nurin Espoon Leppävaarassa on 6 ulkokenttää. Otatteko te ne haltuun? Joo, me ollaan ostettu ne, eli ne, niistä tulee oppipaden Leppävaara. Okei, hyvä. Hyvä. No hei, sitten niin mennään näppärästi tuohon hintapuoleen. Te nyt tiedätte, mitä padelin pitää maksaa, tai olette ainakin hyvin matkalla sitä tietoa kohti. Ja viimeksi mainitsit, että toi dynaaminen hinnoittelu on se teidän juttu, jota te lähdette kokeilemaan. Ja jos mä nyt oon oikein ymmärtänyt, niin se on tällä hetkellä käytössä. Ja miten se on lähtenyt toimimaan? Joo, no siis siitä on vielä mahdoton. Viime viikon keskiviikko oli ensimmäinen päivä, kun me oltiin tässä Kort 22 uudessa varausjärjestelmässä. Ja se nyt niin kuin, jos miettii, että neljä klubia ja 21 000 asiakasta siirretty Playtomikista tähän uuteen järkkään, niin voitte varmaan kuvitella, että sehän ei voi mennä muuta kuin perseelleen. Mutta siis sanotaan näin, että se nyt niin kuin alku meni perseelleen ja ton koko siis muutoksissa, niin on aina hemmetisti vaikeuksia. Nyt on taas, eka päivä oli semmoinen fiilis, että itse oliko tämä virhe, ja nyt on taas semmoinen fiilis, että jes, että hyvä, että tehtiin. Ja edelleen siellä niin kuin itse järkässä on vähän ongelmia. Me ollaan nyt päästy pilotoimaan vähän sitä dynaamista hinnoittelua, että se sanotaan, että tämä eka viikko, eka kaksi viikkoa, niin se on aika testailu se järkkä. Miettii, että siinä on algoritmi takana, joka tekee, niin se niin kuin lähettää puolelle toiselle, niin lähettää tietoa koko ajan siitä, että siitä vähän niin kuin oppii se järkkä nyt toimimaan nyt alkuun. Et meillä on siitä oikein vielä dataa, että miten se on lähtenyt toimimaan. Sitä on vähän testattu yhdellä klubilla nyt, ja nyt se on otettu käyttöön niin kuin vähän joka klubille. Joo. Niin, että sitä edelleen testaillaan, mutta siis näyttää silleen lupaavalta, että ehkä niin. Ehkä sanotaan, että odotetaan aika innolla sitä, että miten se tulee toimimaan ja miten se lähtee, mutta uskotaan siihen kyllä vahvasti. Kyllä. Miten se nyt käytännössä tällä hetkellä, nyt on niin lyhyt periodi mennyt, mutta elääkö siis kaikkien vapaiden vuorojen hinta nyt niin kuin dynaamisesti vai oletteko te määritellyt sinne nyt vielä jotenkin manuaalisesti eri hintapisteen kenttiä vai miten se tällä hetkellä toimii? No, sanotaan niin kuin per heti tänään, niin siellä on vielä jotain manuaalisesti hinnoiteltuja osia, mutta niin kuin sanotaan jo huomisesta ja ylihuomisesta lähtien, niin jokainen meidän vuoro on dynaamisesti hinnoiteltu, eli se tulee elämään niin kuin tietyn haitarin sisällä. Kyllä. Ja me niin kuin tänäänkin luotiin mainosta, Erkka loi meidän mainosta ja loi siihen mainokseen, että me katsottiin, mikä on meidän halvin mahdollinen vuoro, niin ilman, että kuuluu mihinkään hintakategoriaan, niin se tulee olemaan 3 euroa per pelaaja tunti. Ja joo, sitten, mikä tulee olemaan kallein vuoro, niin tulee olemaan 13 euroa per pelaaja tunti. Eli myöskään siinä ei lähdetä mihinkään niin kuin älyttömän korkeaseen. Meidän ajatus on ollut se, että niin kuin, no ei tietenkään puhuta tulevaisuudesta, mutta per heti meidän nyt ajatus on se, että vuoro ei maksaisi, 1,5 tunnin vuoro ei koskaan maksaisi yli 20 per pelaaja.
just siinä menisi niinku se raja, että se alkaisi 19. Joo. Joo, toihan on tuossa dynaamisessa hinnoittelussa, vaikka siellä on sitten jossain vaiheessa se konehan oppii sitten ajan myötä lukemaan sitä tilannetta paremmin, mutta tehän olette ne, jotka määrittää ne raja-arvot sinne ja se, siinä tarvitaan kumminkin sitten ihmisen aivoja vähän sen, että mihin ne, mikä on se halvin ja mikä on se kallein. Kyllä, ja se meidän ajatus siinä nimenomaan se, että tätä paljon tutkittiin siinä ja pelättiin sitä asiakastyytyväisyyttä ja miten jengi ottaa sen vastaan, niin meidän ajatus on siinä, että me määritetään se, että miten jengi ottaa sen vastaan. Eli käytännössä niin, että jos me asetetaan sinne ihan niin kuin järjettömät raja-arvot niin kuin yläsuuntaan, niin sit mä uskon, että siinä vaiheessa asiakastyytyväisyys kärsii, palvelupelaaja kärsii ja koko homma kärsii. Kyllä. Eli jos me pidetään se niin kuin sydänmaun rajoissa, se on sitten vaikea määritellä. Se on kaikilla se yömaku, niin se on kaikilla eri. Mutta jossain määrin koittaa löytää sen hyvän maun rajan siinä, että mikä se korkein mahdollinen on. Ja sitten se alhaisin, niin me... Nyt pätkäs. Kuuluuko? Halo? Jaha, siellä on huono yhteys. Taisi mennä poikki koko puhelu. Ei mennyt, kyllä se täällä... Marius ajaa varmaan jonkin tunneliin. Tää on kyllä mukavia juttuja. Ensin hajoo rumpukone ja sitten hajoo radiolinja yhteys. Kohta menee ääni. Kokeillaan tuosta soittaa uudelleen. Ah, se oli semmoinen kesku. Siinähän se asia tuli. Sillä no joo, siinä olikin kaiken näköistä, että No mut joo, mitä nyt tähän mennessä nyt saatiin selville, eiköhän soita kohta. Mut siis, eli tässä on nyt vajaa viikko menty tuolla ja nyt sitten oliko niin, että huomista lähtien kaikki vuorot on sitten dynaamisesti hinnoiteltu. Mä olin katsonut tuohon, että viime vuonna Primein hinta Open Padelissa oli keskimäärin 42 euroa tunti. Mm. Ja nyt tuossa oli sitten laskettu, että se ei ikinä tulisi maksamaan yli 13 euroa per pelaajatunti, mistä tulee sitten 52 euroa. Joo. Eli periaatteessa tuossa niin kun toi dynaaminen antaa sen pienen mahdollisuuden sille hinnan korotuksellekin, että silloin kun se on todella kysyttyä, niin sitten mennään yli niiden viime vuoden hintojen. No niin, kyllä. Mutta toki sitten taas... Niin. Mutta sitten jos me tuossa kun puhuttiin niistä, että se mitä siellä oli nyt kalleimmat 49,90, siis ihan manuaaliselle hinnoittelulle, niin jos muutama euron menee yli sieltä kalleimmillaan se... Niin, se Prime, niin. Mikä tällä hetkellä oli pääkaupunkiseudulla. Vai oliko siellä oli se Social Sports Club, oli se oli vähän arvo, mutta se oli, sehän perustuu johonkin enemmän. Nyt soi puhe. Hyviä se nyt. No niin, haloja. No niin, morjesta. Morjesta. Linja taas katketa. Joo, mä ajattelin, että sä ajoit varmaan jonnekin tunneliin tai johonkin, kun pätkäsi yhtäkkiä. Joo, ihme kyllä, niin en, mutta joo. Okei, mutta me jäätiin siinä kohtaa katkes, kun sä puhuit jostakin... Hyvän maun rajasta siinä hinnassa. Niin, hyvän maun rajasta siinä hinnassa. Kyllä. No siis mä puhuin, en tiedä missä vaiheessa katkes, mutta siitä niin kuin ylärajasta. Että se niin kuin, hyvän maun raja siinä yläpäässä, niin se on, niin mä sanoin, niin se on tosi vaikea määritellä. Se on kaikilla totta kai eri se yläraja, missä hyvän maun, kun me koitetaan tällä hetkellä. Pitäisi siellä, että se ikään puolentoista tunnin vuoden ei ole koskaan maksaisi yli 20, että se alkaisi 19. Mutta just. Se alaraja nyt sitten taas on se mielenkiintoinen, että nyt, jos me uskalletaan niin kuin asettaa se riittävän alas, niin kuin nyt yritetään tehdä, että jos se toisi sitten, niin kuin, no mä sanoin vähävaraisempi, mutta se on ehkä vähän väärin sanottu, mutta ehkä pelaajia, jolla on vähemmän rahaa käyttää urheilemiseen, niin jos se voisi, niin kuin se, että sä pääsit pelaakin 3 euroa tunnin. Kyllä. Jos se voisi niin kuin viedä sua siihen, tai jos sä oot vuorotyöläinen, että sulla on mahis pelata vaikka niin kuin puolelta yö alkava vuoro, ja niitä on, tai nuorempia tyyppejä, jotka tykkää pelata, niin sitten yhtäkkiä ne maksaakin tunnista 3 euroa per pelaaja. Kyllä. Se on aika eri. Et siinä vaiheessa sillä onkin jo jotain merkitystä. Koska se, että niin kun se, että me tai te voidaan maksaa siitä 10-15-20 ja silleen, niin kun silleen on niin väliä, niin se ei tarkoita, että kaikki pystyy siihen. Ja sen niin kun itsekin tuossa, kun pyörittää päivittäin, niin usein unohtaa, että no mitä hemmettiä, että tämä maksaa 16,5 euroa. Niin. Tämä ei maksa mitään. Kyllä. Tämä on siis täysin vääristynyttä ja typerää ajattelua.
Kyllä, mutta sitten tietysti jos se luo kysyntää rajusti sinne, sanotaan nyt vaikka kello 12 ja kello 15 väliin, niin silloinhan toi dynaaminen hinnoittelu sitten reagoi siihenkin. Toki te olette edelleen siellä sitten määrittämässä niitä raja-arvoja, mutta sehän ei niitä 3 euron kenttiä sinne sitten enää syötä sillä tavalla, jos se siellä kysyntää havaitsee. Se on totta. Ehkä mä laitan sen näin, että meillä on kuitenkin niin kuin tuossa PHK-seudulla, meillä on samalla markkinoilla 3 eri hallia. En uskota siihen, että meillä on me niin kuin halli, Kalevoksella kakkoshalli ja Jakomäki 3. halli niin samalla alueella. Järvenpää sitten vähän eri kautta. Niin jos se vaikuttaisi siihen, että jos joku pelaaja näkee, että okei, kello 13 olisi Martinlaaksossa, tämän hintainen vuoro, joka on vaikka 16 euroa per naama. Ja itse asiassa päivähinnat ei koskaan tule menee edes sinne, niin kuin, no Martin Laakso mun mielestä raja-arvo, ylän raja-arvo, taisi olla 38 euroa tunti. Joo. Koko vuoro. Mene se time time hintaan koskaan. Niin just. Me ajatellaan näin, että jos ollaan se puoli 9 euroa siinä Martin Laakso. Sitten sä näet, että okei, no Jakomäessä ehkä ei niin makea klubi, ei ole saunaa, sun muuta ei ole asiakaspalvelua, niin sitten mä pääsin sieltä olla 5:llä. Niin jos se sitten lähtee muokkaamaan sitä, että sitten löytyy kuitenkin fiksumpia aikoja. Mutta ehkä se koko dynaamisen hinnan idea on se, että sä löydät itselle sopivimman ajan ja sopivimman hinnan. Kyllä. Sopivin hinta voi olla mitä vaan. Se voi olla, että sua ei haittaa ollenkaan 20 tuntia, mutta sä ottaa olla just tollon. Tai sitten se voi olla, että sä meet vähän hintaa edellä, koetat löytää sen. Että sitten sä etitkin sen vuoron. Ja se idea tuossa on kuitenkin se, että se ensimmäinen, joka varaa sen vuoron ja sitten lisää vaikka ne 3 muut pelaajaa, niin se vähän niin kuin jäädyttää sen hinnan. Kyllä. Kyllä, kyllä. Ja sitten tietysti toinen puoli, että te saatte sitä käyttöastetta ja tavallaan niin kuin optimoituu, että pelaaja pystyy hyötymään siitä hinnoittelun kautta ja te saatte jaettua sitä käyttöastetta sitten pitkässä juoksussa varmaan niin kuin nostamaan. Se lienee myöskin niin kuin ajatuksena. Joo, että totta kai meidänkin ajatus tässä on taustalla, että ei tarvitse mitään uutta tai kusettaa, että kyllä meidän idea on niin kuin nostaa liikevaihtoa tässä, mutta niissä rajoissa, että se olisi niin kuin periaatteessa fiksua, että niin kuin myös me pelataan tosi paljon sinne Tanskaan, missä tätä käytettiin reilu vuosi, ja siellä se keskihinta tippui, mutta käyttöasteet nousi aika paljon. Joo. Ja tässä oli vertauskuvana, niin ei ollut edellinen vuosi, vaan vertauskuvana oli samalla markkina-alueella oleva klubi, jolla on lähtökohtaisesti suht samat niin kuin muut ominaisuudet, eli vaikka korkeus ja klubi ja asiakaspalvelu ja näin. Siinä on niin kuin vertailukohtana näitä. Kyllä. Niin, mutta joo. Hei, miten muuten, te olette varmaan vähän, nyt sä sanoit, että on Tanska, mutta me juteltiin vaikka jossain tuolla Matchin tyyppien kanssa ja vähän yrittiin kysellä, että minkälaisia kokemuksia, kun he toimii kumminkin maailmanlaajuisesti ja Euroopassa, että minkälaisia kokemuksia heillä on dynaamisesta, että missä sitä on tehty ja miten se on niin kuin lähtenyt toimimaan, niin he ei oikein siihen, niin kuin, he ei ole siinä mukana sillä tavalla, niin ehkä he ei niin kuin ollut siitä parhaat puhumaan, mutta scouttasitteko te muuten kuin tuon Tanskan, että tehdäänkö jossain lajissa, tenniksessä, pingiksessä, kössissä, missä ikinä tai padelissa Euroopassa ja miten se niin kuin toimii muuten Euroopassa? Joo, no itse tosi vähän skauttiin, niin kuin sanotaan, että padelissa sitä ei ole tehty muualla kuin Tanskassa, tai siis ne ei ole tietoisia muusta kuin Tanskasta. Joo. Ja sitten se dynaamisen hinnan niin kuin skauttaaminen, että miten sitä on käytetty ja missä, niin kuin, ja miten, niin se on tosi hankalaa, koska ne periaatteessa kaikki näiden dynaamisten hintojen niin kuin algoritmit on erilaisia. Eli me niin kuin enemmän peilattiin sitä tähän suomalaiseen firmaan, jota on Prices, joka on tehnyt tätä dynaamista hintaa niin kuin todella monella eri alalla, ja me enemmän niin kuin peilattiin sitä siihen. Joo. Eli sitten me niin kuin vaikka, no on ollut samantyyppisiä keissejä, Euroopassa, no yksi, mä en voisi hirveästi puhua, mutta yksi, missä tehtiin dynaamista, ja se ei toiminut oikein, ja se idea oli siis se, että siinä, kun oli paljon kapasiteettia jäljellä, niin se hinta oli tosi halpaa, ja kun oli vähän kapasiteettia, niin se hinta oli tosi kallis. No kaikki ymmärtää siinä sen, että ensimmäinen maksaa vähän, ja viimeinen maksaa paljon, ja keskimmäinen maksaa niin kuin sen välistä. Jep. Ei siinä ole mitään järkeä, siinä ei kumpikaan voita. Niin just. Tai niin kuin, että siinä ei se yhtiö voittaa, niin se asettaa, että korkeammat hinnat ne olisi varmaan muutenkin asettaa, ja niin kuin sit muuten korkeamman tuntihinnan, että periaatteessa siinäkään ei ole sit mitään järkeä. Että se ei niin kuin oikeasti ole sit dynaaminen se hinta, vaikka se muuttuukin per asiakas. Että se,
että se dynaaminen hinta on ehkä, me uskotaan siihen, että se on semmoinen, mikä on tosi niin kuin yleinen termi, mutta sitten samaan aikaan niin se on taustalla tämä suomalainen softayhtiö Prices, joka osaa tehdä sen ja on tehnyt sitä jo padellissa ja sitten ne on tehnyt sitä niin kuin muualla, esimerkiksi Suomessa tai Ruotsissa tai Tanskassa, ne on tehnyt sitä muilla aloilla, joissa on jotain samoja lainalaisuuksia, niin siitä me ollaan käytännössä niin kuin uskottu siihen. Kyllä, kyllä. No hei, ennen kuin mennään näihin meidän hauskoihin loppukysymyksiin, niin saat vielä pienen mainospuheen. Tietysti pelaajia kiinnostaa, että mitä etuja ja hyötyjä tämä dynaaminen hinnoittelu tuo pelaajille ja harrastajille, niin pystytkö puristamaan parin lauseeseen parhaat puolet pelaajan vinkkelistä? Joo. No se itse dynaaminen hinta, niin se tuo pelaajille mahdollisuuden valita niin kuin ajan ja hinnan, ja he voi itse päättää sen hinnan. Eli kun haitarit on tosi isot meillä, niin pelaaja itse valitsee sen hinnan, millä pelaa. Yes. Se, että vaikuttaa, se, että joutuu valitsemaan vähän eri aikoja, kyllä. Mutta esimerkiksi jatkossa niin lauantai-ilta, jos ei ole muuta, niin lauantai-ilta sen esimerkiksi pääsee pelaamaan tosi halvalla. Just näin. Hyvä. Kiitos. Ja me voidaan seurailla dynaamisen kehittymistä taas jossain vaiheessa, kun pääsette vauhtiin. Mutta nyt mennään sitten, Marius, sun Udelmien padel-otteluun. Kysyttiinkö me tämä viimeksi sulta? Ette kysynyt. Joo, tämä on tullut, kato sen jälkeen, niin nyt pääset kertomaan, että mikä olisi sun Unelmien padelottelu, kenen kanssa ja ketä vastaan. Ja nyt voi ajatella lajin ulkopuolelta. Täällä on tullut vaikka mitään jalkapalloilijoita ja leffatähtiä ja bikinimalleja. Joo, että no siis joo, kyllä niin kuin mun Unelmien padelottelu olisi minä ja Zinedine Zidane vastaan Tapia ja Kylian Mbappé. Okei, no niin. Joo. Voi olla, että Tapia ei hirveästi koskisi palloa, mutta niin, voi jääkaapissa. Se voisi olla aika isossa. Joo, kyllä. Ihan mielenkiintoinen matsi. Ja sitten vielä revolverikysymykset loppuun. Eli mä annan sulle pari vaihtoehtoa, ja sun pitäisi nyt sitten nopeasti kertoa, että kumman valitset. No niin. Koris vai padel? Padel. Oho. Sisä- vai ulkokenttä? Ulkokenttä. Donkki vai kolmonen? Kolmonen. Lauri Markkanen vai Hanno Möttölä? Lauri Markkanen. Ranska vai Suomi? Suomi. Levi vai Samoni? Mikä? Samoni. No niin. Iskelmä vai räppi? Räppi. Blondi vai brunette? Blondi. Kymppiuutiset vai padeluutiset? Padeluutiset. Yes, yes. Aivan oikein. Kiitos, kiitos. Kiitos Marius isosti haastattelusta ja tsemppii teille ton dynaamisen tiimoilta. Me seurataan tilannetta ja Padel kanssa seuraa tilannetta. Toivotaan, että tämä avaa uusia ovia uusille harrastajille ja tekee sitten antaa valinnanvaraa myöskin jo nykyisille harrastajille. Ja miksei myös halvempia hyviä padelkenttiä ja vuoreja. Juuri näin. Hei, kiitos paljon teille. Kiitos, palaamme asiaan. Kiitos. Moro. Moro. Näin. Ihan pienien teknisten ongelmien kautta. Siinä olisi, jos ei olisi tällainen vanha Matti Rönkä täällä, niin siinä olisi mennyt kaatunut. Kato, tuottaja jo tuolla huitoja ja siellä oli, että nyt poikia. Ei mitään hätää. Ei tässä ollut mitään hämminkiä, mutta mitä ajatuksia? Vähän lyhyt otanta nyt vielä. Viikko on ollut käytössä ja vähän vielä pilottivaiheessa, mutta aukesko toi idea teille no, tässä? No aukes hyvinkin. Ja siis just tolleen ilolla sitä itse tässä niinku seuraa, että markkinoille tulee niinku uusia juttuja. Mm. Se on niinku tälle pelaajana niinku tosi mielenkiintoinen juttu. Kyllä. Vaikka silleen nyt periaatteessa just näinhän se on, että sitä on vähän niin kuin siinä kuplasi, että jos sitä ei pidä minä, että jos menee tuosta pelaa padeliin ja se maksaa 16 euroa se kerta tai 18 euroa 20, mutta se on kuitenkin sitten kyllä on se me padelpelaajat aika monesti puhutaan, että paljonkohan tähän niin kuin laji menee rahaa. Niin. Okei, se menee aina niin kuin liikuntaan ja silleen hyvää, mutta kyllä sitä aika paljon menee. Että niin.
Ja just toi, että on se valinnan mahdollisuus sitten, että okei, että tuolla pääsee pelaamaan sillä 3 euroa tunti, niin mennään sinne, jos kaikki pääsee, niin se on niin kuin just hieno näin. Juttu. Kyllä se taas tätä Kela-toimistosta päivää, niin just se, että jos se vaan saa niin kuin lisää ihmisiä liikkumaan hyvällä hintaa, niin sehän on aina se niin kuin positiivista siinä. Kyllä. Että jos sun pitää miettiä, että nyt ei ole oikeasti rahaa lähteä pelaamaan ja sitten yhtäkkiä se vuoro maksaa 12 euroa niin kuin kokonaisuudessaan, niin onhan se todella positiivinen juttu taas tämän kansanterveyden kannalta. Joo, ja sitten se saattaa lisätä sitä useutta pelata. Että on harrastajia, jotka pelaa nyt kerran viikossa tai jopa vähemmän, mutta sitten hintojen muutoksen myötä saattaa avata mahdollisuus. Kyllä mä odotan sitä, hinta saisi tulla alas. Padel on aika kallista, siitä me ei päästä mihinkään. Pääkaupunkiseudulla varsinkin. Ja sitten vielä, että vuoroja on aika huonosti saatavilla. Et jos tämä niinku avaisi sitä aikaikkunaa, että se pelaaminen tasoittuisi siinä päivän mittaan, että ne, jotka pystyykin pelaamaan, niin ajattelisi se niin, että hei, me säästetään jokainen 50 kuussa, kun me aloitetaan 1,5 tuntia aikaisemmin. Me saadaan se järjestettyä. No se, mitä se tarkoittaa, niin se avaa yhden aikaikkunan niille, jotka ei pysty, mutta se ei välttämättä ole prime-hinnoiteltu enää. Kyllä. Se on niinku, että tässä on 2,5. Joo. Mut odotetaan mielenkiinnolla. Kyllä. Kaikki uusi on tervetullutta. Joo, ja vielä lajia eteenpäin niin. Ja liikuntaa eteenpäin. Niin. Ja sitten siinä samalla, mulle on ihan se ja sama, jos niinku Mariuskin sanoi suoraan, että tarkoitushan on tehdä liikevaihtoa. Mulle on ihan se ja sama, tehköön ja toivottavasti nousee heidän liikevaihto. Että tavallaan se ei ole aina pahasta, että jollain tämä samalla antaa myös muille paljon hyviä mahdollisuuksia. Ja siinä samassa, jos he tienaa enemmän, niin Go for it. Go for it, baby. Sitten Marius puhui tuosta, että mikä se hyvän maun raja on. Niin. Että kaikilla se on oma, mutta eikö se ole niinku virallisesti se yksi kriteeri? Mikä on hyvä maun raja? En mä, tää on törkeä. Sä nyt voi jättää. Väliliha. Ah! No, mennään. Siis, no, hei, mä voin sen verran, ettei sulle jää huono mieli, että sä oot nyt mennyt tollaisen jutun, niin mä voin sen verran jatkaa tästä, että mä en tiedä, kun on kotoisin tuolta Lappeenrannan läheltä, niin siinä sattuu olemaan semmoinen pitäjä vieressä kuin Savitaipale. Niin se oli siellä suunnalla, niin se on toinen nimitys tolle välilihalle. Mutta se siitä. Tämä oli nyt ihan vaan, mä otin luodin niin kuin sultekin. Kyllä, hyvä, sä jaot sitä luotiin. Mä tiedän, että sä olisit sanonut tämän lähetyksen jälkeen, että nyt se vähän liikaa se väliliha juttu siinä. Niin no se menee tuonne väliin. Ei tätä kuitenkaan kukaan kuunnellut tänne asti. Ei olekaan, niin. Paitsi teidän mutsi. No joo, totta. Ja tänään sä oot kiroillut ja sit sä oot puhunut välilihasta täältä. Tänään on ollut joo. Tämä on muuten Matiaksen jäähyväis lähetys. Joo. Hyvä, mennään sähkeisiin. Alahan tööttäämään. Joo. Ville Pajakkala on valittu Suomen Padelliiton juniori vastaavaksi. No niin. Ja hyvä Ville. Pajakkalahan valittiin silloin viime vuonna Gaalassa niin vuoden valmentajaksi. Kyllä. Ja nopeasti, että siis hän on pitkään toiminut padelin parissa pelaajana, valmentajana ja sitten tai ollut eri rooleissa tuolla Padelliitossa ja uudessa toimenkuvassaan Pajakkala on mukana kehittämässä Padelliiton juniorityötä yhdessä urheilujohtajan sekä liiton eri toimikuntien kanssa ja tulee samalla myös toimimaan junioreiden padelmaajoukkojen päävalmentajana. No niin. Mutta erinomainen, että sinne on nyt nimetty yksi selkeä henkilö ja mun mielestä oikea valinta. Kyllä. Ja sitten itse maajoukkojen valmentaja on vielä hakuusessa. Kyllä. Se aikuisten. Niin, aikuisten puolella. Kyllä. Joo. Tai naisten ja miesten puolella. Niin. Se on hakuusessa vielä. Juuri ja näin. Sitten jos jatketaan Suomessa vielä, niin toi senioreiden SM-kisat pelataan Padel 247, niin 6-7. huhtikuuta. Ja siellä on nyt ilmoittautuneen padelussa nyt Sauki. Nyt 6-7. huhtikuuta pelataan siis sarjoinaan 40, 50 ja 60-vuotiaat tai yli. Noin. Niin. Ja sitten naisissa ja miehissä. Naisissa ja miehissä. Nyt siellä voi olla joku 45-vuotias tai 55-vuotias miettii, että missä niiden sarjat on. Niiden SM-kisat pelataan 4-5. Eli 4-5 ja 5-5 pelataan silloin SM-kisat. Ja nyt voi osallistua 2 SM-kisoihin. Nämä on niin kuin tässä oli sarjoinen 40+, 50+ ja 60+. Joo.
voi osallistua, mutta niin siis tietenkin, jos täyttää ikäkriteerit, niin voit vanhempana osallistua niin kuin nuorempi, että jos sä oot 51, niin sä voit osallistua vaikka 40 niin just sarjaan. Joo, kyllä. Mutta padeluissa niin vaan ilmoittautumaan. Ja sitten Saska Huttunen on valittu sen Tampereen junnutiimin päävalmentajaksi. No niin. Ja tota, siellähän on ollut siis tämä Rafa, joka nyt lähti takaisin Espanjaan, ollut siellä ennen, mutta nyt Saska ottaa siellä vetovastuun. Hyvä. Hyvä juttu. Onnea Tampereen junnut ja onnea kyllä. Saska. Joo. Siinä palataan nyt sitten niin kuin valmennuksen pariin aktiivisemmin. Joo, kyllä. Selkeästi. Kyllä. Myöskin. Ja sitten tämä toinen tai kolmas kierto, mikä nykyään Ultimate Padel Tour, niin se on käynnissä siellä Leganesis Madridin lähellä. Ja, tota, ja no sieltä voi seurata YouTubesta. Se menee itse asiassa silleen, hauska tämmöinen, että mistä kaikkea. Niin YouTubessa se on niinku se kiertojen virallinen kanava. Joo. Sieltä seurataan sitten pääkentän pelejä. Sitten kakkoskentän pelit lähetetään Twitchistä. Ja kolmaskentän pelit lähetetään TikTokissa. Ai, oikeasti. Se on vähän niin kuin, joo. Et mun mielestä, okay. No hyvä, että tulee niin kuin eri alustoja, niin mutta tavallaan samasta turnauksesta kolmesta eri paikasta. Niin se... Mutta samalla he näkee vähän, että mikä missäkin toimii. Siis saattaa niin, yhtäkkiä olla, että jossain TikTokissa on ihan käsittämätön määrä katsojia. Niin kyllä, just näin. Never know. Ja sitten kauden eka A1-kisa pelattu Meksikossa ja siellä voittajaksi pelasi Gonzalo Alfonso ja Tolito Aguirre. Noniin. Uusi pari tälle kaudelle. Joo. Tolito on tämä, jos joku ei tiedä, niin tämä kikkailijapelaaja. Mutta siellä tuli ihan yksi kisan voitto. Hyvä, hyvä. Siinä sähkeet. Sehän oli napakka tota, sähköpaketti. Oliko sulla mitään sähkeet? Ei. Oliko mulla Matias mitään sähkeet? Matias puhui munkin sähkeet. Sulla ei ollut kyllä mitään sähkeet. Mutta mulla onkin Padel Kansan radio. Noniin. Asia kunnossa. Pistetäänkö... Saman tein menemään. Pistä menemään. Padel 247, Timo morjesta. Meidän 26-28.4. Padel Spring Break-turnaus Nokialla. Ja, turnauksessa on todella suuret rahapalkinnot jaossa, josta pääsee kamppailemaan viidessä eri sarjassa. Eli jokaiselle tuuppaajalle kyllä varmasti löytyy oma taso ja oma sarja sieltä. Lisätietoja löytyy Padelutionin hausta Padel Spring Break ja sitä kautta sieltä löytyy ilmoittautuminen. Joten ilmoittautukaa turnaukseen, niin saadaan makeet karkelot käyntiin. Laitetaan myös meidän Padel 247 somee erinäköisiä mainoksia turnauksesta, mutta tota, ei muuta kuin sanko joukkoon ilmoittautuu turnaukseen. Nähdään hallilla. Moro. No niin, nyt jos todella suuret rahat kiinnostaa, niin... Kyllä. Joo, mä kattelin, kun tuossa oli, että pelataan 5 sarjaa, niin siellä on siis semmoiset sarjat kuin Miehet Gold, eli avoin sarja. Sitten on Miehet Silver, tarkoitettu siis BC-tason pelaajia, ranking pitää olla 20 ja siitä ylöspäin. Ja naisille se sarja on avoin. Joo. Sinne voi tulla vaikka Ella Sillanpää ja Saana Saarteinen. Kyllä. Sitten on Miehet Bronze, siellä on, se on niinku C-E-pelaajien ranking. Eli Meitsin sarja. No, sinne 150 plus, se pitää olla se ranking. Ja sitten on naisille Silver, eli se on BC-ranking 15 ja siitä ylöspäin ranking. Ja naiset Bronze, niin C-E-ranking niin ranking pitää olla yli 100. Ja sitten mä katsoin ne palkinnot, että siis jos saadaan noi sarjat, jos he saa sarjat täyteen siellä, niin tota, palkintorahaa jaos 8000, eli Miehet Gold-sarjan voittajapari saa 1600 ja tota, Miehet Silverissä 1600 voittajaparille ja sitten tietenkin noin kakkoset ja välierien hävinneet saa kans rahaa ja sitten Miehet Bronssi, niin voittajapari saa 400 ja sitten naisissa saa, Silverissä saa 1000 euroa pari voittajat. No niin, ja siis hyvät rahapalkinnot. Ja sanon nyt vielä ne päivämäärät, että milloin pelataan, koska nythän kaikki alkoi kiinnostamaan, kun kerrottiin nuo rahapalkinnot. 26. Mä luulin, että sä kirjoitit sen ylös. Niin mäkin luulin, mutta en mä sitä ollut kirjoittanut. Se mä kirjoitin huhtikuun... tänne vaan, että todella suuret rahat ja Padel Spring Break. Sen saisi kun kuuntelisi ton äkkiä tosta. 26-28.4. Noniin, ei muuta kuin ilmoittautumista on vielä jäljellä, että voi ilmoittautua 19.4. asti, mutta siis tulee olemaan
iso tai haetaan, että sinne tulee paljon pelaajia, yli 350 pelaajaa, niin se kannattaa nopeasti ilmoittautua, että mahtuu vielä mukaan. Ja jos ei ole 247 käynyt pelaamassa ikinä, niin täytyy kyllä lämpimästi suositella puitteita. On just sellainen paikka, mistä puhutte Seinäjoistakin, että siitä pystyy seurailemaan ja katselemaan joka kentälle, mitä tapahtuu. Ja hieno pääkenttä ja ravintolat ja saunat ja kaikki mahdolliset. On, ja on, korkeutta on. Ei mene lobikattoon. Ei vaan vaikka yrittäisi. Niin. Joo, se on hieno paikka. No sitten meillä on toinen ääniviesti täällä kanssa, ja tämä on meidän vanha tuttu, tuutetaan tämäkin tänne näin, tästä lähtee. No se on Jertsi täällä, morjasta vaan kaikille padelisteille. Se on sitten niin, että minun uusin maila on valmis, 2 senttiä yli pitkä kahva, ja Jukka Kuopiolle ilmoitan näin, että mä teen sen reijän kyllä sitten, että ei aiheuta närää kellekään kuin siellä kentällä olen sitten pelailemassa sen kanssa. Itse en ole vielä päässyt kokeilemaan tätä, mutta heti ensi viikon tiistaina on Maila viimeistään Padel podcastien kavereilla kädessä. Ne saa häpistellä tätä sitten ja katsoa, että mitäs ne tykkään on, mitäs se heille kertoo asiasta. Mutta summa summarum, itse lähden kokeilemaan pikkuhiljaa sitä mailaa ja katsotaan miltä se tuntuu. Mutta kaikille padelisteille tältä minun pikku nurkasta, se on morjesta. No se on morjesta, Jertsi. No. Kiitos taas viestistä, ja tässähän sitä odotellaan sitä vailaa valmistuvaksi. Ensi tiistaina sitten ehkä. Kyllä. Joo, ja just tuossa kun Jertsi mainitsi siitä yhdestä reijästä, eli siis sääntöön mukaan, niin se padelmailassa pitää olla vähdiään yksi reikä, niin sen takia siihen hän on tekemässä sitä reikää. Mä tiedän, että Jertsillä on se ongelma, tai haaste, Jertsille ei ole ongelmia, vaan haasteita, niin sen reijän tekeminen, että millä, niin minkälaisella just poralla saa tehtyä, ettei se lähde revi sitä, niin kuin, että se on se haastavin juttu tuossa. Se, että sit mailahan, jos sillä meinaa pelata vaikka kisoissa tai muualla, niin mailahan pitää täyttää tietyt kriteerit, eli just se yksi reikä, ja oliko sitten kokonaispituus sai olla se 45,5 senttiä. Toi oli nyt pari senttiä liian pitkä. No mä en tiedä, oliko se kahva 2 senttiä liian pitkä. Niin. Se on vielä, onhan niitä niin sanottuja vähän pitkäkahvaisempia, niin onhan niitä monella merkillä. Mutta 45,5 saa olla niin kuin kokonaispituus. Tuossa oli hyvä toi Jertsi, kun se laittoi ton viestin, niin sieltä semmoinen pieni humina kuuluu. Joku, tiedätkö, mä näin vision päässä, se on siellä semmoiset metallisepän semmoinen paja, ja siellä joku 4000 asteinen uuni huutaa siinä puhalin. Jertsillä on semmoinen teurastajan nahkaläppä tossa, ja siinä niitä paistuu niitä mailoja. Ja joo, kulmahiomakone käynnissä koko niin, ajan. Eli rälläkkä. Kyllä. Hyvä. Joo, mutta mielenkiinnolla odotetaan. Joo, hyvä Jertsi, terveisiä sinne vaan. Ja me jatketaan ensi viikolla uusilla aiheilla. Katsotaan, mitä silloin luvassa. Joo, kyllä. Silloin ainakin ton Meksikon Premier Padelin ennakko. Kyllä. Onko meillä vierasta vielä ensi viikolle? Ei ole vielä. Ei ole varmistunut. Ei ole varmistunut. On meillä ideoita ja jono. Ja näin poispäin. Ja ei muuta kuin hellurei. Hellurei. Hei hei.